Huomenta täältä Kansalliskirjastolta ja tervetuloa mukaan Missä mennään? -webinaariin. Ja lähetys striimataan tällä kertaa YouTuben kautta, kuten varmaan huomasittekin. Ja kirjautuneena YouTubeen esimerkiksi Gmail tai heidän omilla tunnuksillaan voi kommentoida ja esittää kysymyksiä chatin kautta. Ja minä olen Suvi Kukkonen, toimin tiedottajana Kansalliskirjaston kirjastoverkkopalveluissa, teen paljon erityisesti Finnan kanssa hommia. Ja meillä on tänään luvassa 2 tunnin tilaisuus, paljon mielenkiintoisia puheenvuoroja tulossa. Ja kysymykset ja kommentit on enemmän kuin tervetulleita, me hyvin mielellämme vastaamme kaikkiin niihin. Ja tilaisuus myös tallennetaan ja tämä tallenne ja esitykset löytyy sitten tämän webinaarin verkkosivulta. Ja tervetuloa mukaan. Ensimmäisenä meillä on puhumassa Sari Räisänen, joka on koulutuskoordinaattorina avoin tiede- ja tutkimushankkeessa, ja hän kertoo meille koulutuksista nyt syksyllä 2017. Ole hyvä, Sari. No, kiitos. Eli puhutaan ATT-koulutuksista tämän syksyn aikana. Eli avoin tiede- ja tutkimushankehan on opetus- ja kulttuuriministeriön 2015-2014 alkanut hanke, ja Kansalliskirjastosta on koordinoitu kansallisella tasolla koulutuksia ja avoimen tieteen osaamisen kehittämistä. Eli hankekausi alkaa olla nyt lopuillaan tässä 2017, ja mä esittelen tässä, että minkälaisia resursseja organisaatiolla on käytettävissä ja mitä tässä ATT-hankkeessa on tehty. Ja sitten myös niin kuin näitä syksyn koulutuksia vielä ja sitten jotakin semmoisia ajankohtaisia asioita, joista on niin kuin hyvä tietää, että mitä on vielä tekeillä. Eli vielä niin kuin näistä koulutuksista sen verran, että tämä on maksutonta kaikille ja on yleensä mahdollista osallistua myös etäyhteydellä työpajoja lukuun ottamatta. Ja tässä on vielä tällaiset linkit, jos joku myöhemmin katsoo tuosta, niin tuolle linkkisivulle päivitetään noita tulevia koulutuksia. Ja sitten myös nämä kaikki tallenteet, mitä tehdään, niin ne on koottu vielä yhteen paikkaan. Eli siinä ihan tämmöinen koonti vaan, jos ei ole vielä siellä sivulla vierailu. Mutta sitten katsotaan niin kuin tämmöinen iso asia, mikä nyt avoimen tieteen kehittymistä, mikä vaikuttaa tässä lähitulevaisuudessa, niin on tämä EU:n tietosuoja-asetus, joka on astunut voimaan tai astuu siirtymäajan jälkeen voimaan sit ensi vuoden keväällä. Ja avoin tiede- ja tutkimushanke järjestää yhdessä tietoarkiston kanssa tässä lokakuun viimeinen päivä ja marraskuun ensimmäinen päivä 2 seminaaria. Eli toi 31.10. se on EU:n tietosuoja-asetus, tietosuojalainsäädännön muutokset tutkimuksessa ja arkistoinnissa. Tähän voi osallistua tosiaan myös etänä ja paikan päällä. Paikan päällä se alkaa olla jo aika täynnä, siihen on lähes 400 ilmoittautunutta kokonaisuutena ja paikan päällä on noin 200, eli tällä hetkellä, jos on kiinnostunut, niin suosittelen melkein sitä etäosallistumista. Eli ne on Helsingin yliopiston pienessä juhlasalissa. Ja sitten on vielä tämmöinen tietosuoja ja tutkittavan suostumus osallistua tutkimukseen. Että siellä perehdytään just tähän tutkimuksen suostumusprosessiin siinä mielessä, että mitä se niin kuin avoimuuden kannalta tarkoittaa ja sitten näiden kerättävien materiaalien tutkimusdataan niin kuin jatkohyödyntämisen kannalla ja minkä tyyppisiä asioita siellä pitää huomioida, kun suunnitellaan tutkimusta, niin tämä suostumusprosessi korostuu tässä avoimessa tieteessä nyt yhä enemmän, ja tämä koskee niin kuin sellaisia varsinkin tutkimuksia, joissa käsitellään niin kuin henkilötietoja ja tämmöisiä tietosuoja-alaisia aineistoja. Ja ne löytyy nämä ilmoittautumiset ja tarkemmat ohjelmat sieltä edellisen sivun linkiltä, mikä siellä oli. No, sitten mä esittelen vähän näitä koulutusresursseja, eli me on nyt viime kevään ja tämän syksyn aikana tehty tällaista webinaarsarjaa. Siellä on hyvin monenlaisia semmoisia niin kuin 15 minuutista puoleen tuntiin kestäviä webinaareja, jotka ne on niin kuin listattuna sinne. Et siitä pystyy sitten katsomaan niitä, ne on vapaasti hyödynnettävissä ja katsottavissa. Ja näistä webinaarisarjan tallenteista ja muistakin tässä hankkeessa
tallennetusta esityksistä niin on koottu tällaista avoimen tieteen verkkokurssia. Sinne pääsee myös sieltä avoin tiedesivuston kautta. Siellä on niin kuin suomenkielisenä ja englanninkielisenä versiona nämä materiaalit. Ja nyt tässä syksyn aikana avataan tällainen tutkimusaineistojen kuvailu, metadatan tuottaminen, kokonaisuus sinne ihan tässä lähiaikoina. Ja sitten tässä hankkeessa tehdään myös tätä tohtorikoulujen avoimen tieteen verkkokurssia. Siitä vastaa Helsingin yliopisto ja TSV ja se tulee pilotointiin nyt syksyn aikana. Sitten DMP Tuuli on tämmöinen aineistohallinnan työkalu ja syksyllä on käynnistetty tämmöinen sensitiivisen dataan, tietosuoja-alaisen datan ohjeistus ja tätä työstetään tässä tosiaan tässä muutamien asiantuntijoiden kesken ja sen olisi tarkoitus sitten valmistua ensi keväänä, mutta tästä laitetaan tarkempaa tiedotusta vielä tulemaan sitten tässä ihan aika piakkoin. Tässä paljon oikeastaan mitä minulla oli ja kiitos ja jos on jotain kysymyksiä, niin vastaan mielelläni. Täällä olisi kysymyksiä muutama. Eli mitä avoimen tieteen osaamisesta voidaan sanoa kansallisella tasolla ATT-hankkeen päättyessä? No, tässä on tavoitteena ollut osaamisen vahvistaminen ja sitten tämmöinen toimintakulttuurin muuttaminen. Että mä niin kuin näkisin jotenkin, että se toimintakulttuurin muuttaminen, siinä ollaan jo niin kuin aika pitkällä. Ja tällaisia tutkimusinfrastruktuureja on rakennettu kansallisella tasolla. Meillä on tämmöinen tutkimustiedotaan oikeastaan niin kuin kaikki palvelut, mitä tarvitaan. Ja sitten tällä hetkellä organisaatiot on luomassa näitä tämmöisiä omia tutkimusinfrastruktuureitaan ja sitten niihin liittyviä palveluita, jota tutkijat voisivat hyödyntää siellä lähitasolla. Eli tällä hetkellä puuhastellaan aika paljon just tuon tutkimusdatan kuvailun ja tutkimusdataan liittyvien tukipalveluiden kanssa varsinkin. Että voidaan sanoa, että ollaan niinku kehitytty, mutta tässä on vielä aika paljon on vielä tehtävääkin. Tämän tyyppistä sanoisin näin tiivistetysti. Kiitos. Sitten te olette tässä avoin tiedä tutkimushankkeessa tuottanut paljon koulutusmateriaaleja ja erilaisia tallenteita. Miten ja kuka voisi niitä hyödyntää? No, nämä on tosiaan vapaasti hyödynnettävissä. Ne on CC-lisenssoituja ja kun siihen tekee ne tarvittavat viittaukset, mitä sanotaan, että missä se on tuotettu ja huomioi nämä lisenssit, mutta että ne on niin kuin vapaasti hyödynnettäviä. Sieltä voi ottaa niin kuin omaan käyttöön niitä voi tai sekä tallenteita että esityksiä voi tosiaan hyödyntää. Ja verkkokurssi myös on sitten, se voidaan siirtää vaikka organisaatioon niin kuin omaan Moodleen, jos niin kuin haluaa. Ja se on vapaasti kaikkien käytettävissä. Ja sitten tämä resurssi ja varmaankin sitten tätä ylläpitoasiaa, mitä sitten hankkeen jälkeen, niin nämä resurssit sitten säilyy, mutta vielä ja yhä vielä tuotetaan lisääkin näitä materiaaleja tässä koko ajan. Kiitos Sari. Jos ei muita kysymyksiä ole, niin siirrytään eteenpäin. Ja seuraavaksi meillä on tulossa Matias Frosterus, tietojärjestelmäpäällikkö Kansalliskirjastolta, tulee pitämään meille Finto-katsauksen. Ole hyvä, Matias. Hyvä. Hei vaan kaikille. Eli tosiaan meillä on Finto-projektissa niin aika paljon nyt kaikenlaista jännittävää käynnissä ja ajattelin pitää tällaisen yleisen tilannekatsauksen, että mitä kaikkea on tulilla niin sanotusti. Ja ensimmäinen asia, mistä ajattelin kertoa, niin on ISO-paikat. Eli tällainen uusi paikkatietoresurssi, paikkatieto-ontologia, jos niin halutaan sanoa. Eli mistä tämä on syntynyt, niin ISOssa ja ALARSissa on ollut paikkoja, tai on edelleen paikkoja, niin noin 6000. Siellä on suomalaisia ja ulkomaisia paikkoja, nykyisiä historiallisia paikkoja ja sitten hallinnollisia paikkoja ja luonnonmuodostamia paikkoja. Ja ISOon niin näitä paikkoja ei otettu mukaan.
Mutta ja se johtuu siitä, että koska tämä ISO ajateltiin, että se on tällainen yleinen niin kuin yleiskäsitteitä sisältävä ontologia. Mutta sitten nämä maantieteelliset paikat on tietenkin keskeinen osa kuvailua, ja niinpä ne tarvittiin kuitenkin sitten johonkin nyt, kun tästä YSAsta ja ALARSista ollaan jossain vaiheessa luopumassa, niin sitten päätettiin luoda tällainen ISO-paikat erillinen paikka ontologia. Ja mitä se nyt sitten sisältää? No se sisältää tosiaan nämä YSAn ja ALARSin paikat. Niitä on siistetty ja johdonmukaistettu, eli siellä oli jonkun verran oli sellaisia paikkoja, jotka joissa luki huomautuksessa, että tämä voi viitata kylään tai järveen, eli kun siellä on samalla paikkakunnalla on saman niminen kylä ja sen rannalla on jonkun niminen järvi ja sen rannalla on saman niminen kylä, niin nämä on nyt sitten esimerkiksi erotettu toisistaan tähän ISO-paikkoihin. Ja sitten samoin oli hiukan niin kuin vaihtelevia nimeämiskäytäntöjä, niin ne on nyt yhdenmukaistettu niin, että kaikki nimetään samalla tavalla ja näin. Ja tämän siistimisen lisäksi me ollaan linkitetty nämä paikat tuonne maanmittauslaitoksen paikanimirekisteriin, ja sieltä me ollaan saatu muun muassa tyyppitiedot ja koordinaatit. No ihan kaikkea sieltä paikanimirekisteristä ei tosiaan löydy, eli siellä on vain suomalaisia nykyisiä paikkoja, joten sitten näiden ulkomaisten ja historiallisten paikkojen osalta tarvitaan jotain muutakin linkitystä. Ja niinpä me ollaan sitten tosiaan tuonne Wikidataan linkitetty näitä, eli siitä hiukan enemmän tuossa kohtapuoliin. Ja tosiaan sitten myös tällainen hierarkkinen rakenne, eli niin, että mikä paikka sisältyy mihinkin paikkaan, niin sekin on saatu tuolta paikanimirekisteristä. Ja tosiaan YSAn ja ALARSin aikaan, niin nämä on ollut niin kuin erilliset, eli Suomi ja Ruotsi on ollut erillään toisistaan, mutta nyt sitten tässä YSA-paikoissa on molemmilla kielillä nimet. Ja tosiaan tämä Wikidata-linkitys, niin Wikidata on tällainen tällainen keskeinen linkityksen kohde, eli siellä on muun muassa Wikipedia tällaisessa koneluettavassa muodossa ja sitten aika paljon muitakin sanastoja, jotka on yhdistetty. Ja sinne niin tyypillisesti linkitetään ja sitten sieltä linkitetään ulospäin, joka tarkoittaa sitten, että se on tällainen niin kuin vähän solmukohta. Ja sitä kautta sit saadaan muun muassa niin tietoja Wikipedian kautta, eli sitten esimerkiksi paikahistoriaa, sijaintitietoja, erikielisiä paikanimiä ja niin päin pois. Ja näistä noin 6000 ISO-paikkojen paikoista, niin yli 4500 paikkaa on linkitetty tuonne Wikidataan tällä hetkellä. Kuka tahansa voi tätä linkitystä periaatteessa tehdä. Jos siellä on niin kuin, jos käyttäjä havaitsee puutteita, niin hän voi itse linkittää niitä. Ja siellä on sellainen työkalu, jolla tätä voidaan tehdä. Se, että mitä noin 1500 paikkaa, joita ei ole vielä linkitetty, niin siellä on hyvin paljon esimerkiksi noita Karjalan paikkoja, eli tällaisia varsin pieniä paikkoja, jotka on niin kuin sitten tuolla siellä Wikidatassa, niin ne on venäjänkielisillä paikan nimillä, ja niiden linkitys on varsin hankalaa, koska siellä on niin kuin samannimisiä paikkoja vähän eri puolella Karjalaa, ja että se on aika hankala se viimeinen 1500, mutta kaikki tällaiset niin kuin merkittävät, siis esimerkiksi valtiot on linkitetty ja näin päin pois. No sitten on pari kuvankaappausta, eli tämä on lähtötilanne, mistä lähdettiin, eli tuolla vasemmalla niin näkyy, että minkälaista hierarkiaa ei ollut, ja oikealla puolestaan näkyy, että kauheasti ei ollut muuta kuin toi paikan nimi ja sitten viittaus tuonne ALARSin ja YSAn välillä. Ja miltä sitten tämä YSA-paikat näyttää, niin tuossa vasemmalla nähdään, että tuo hierarkia, joka siis on tosiaan sieltä paikanimirekisteristä saatu, niin se näkyy, eli Tampere on osa Pirkanmaata, joka on osa Suomea, joka on osa Pohjoismaita, ja sitten Tampereen alla puolestaan on noita eri kaupunginosia. Ja sitten tässä oikealla puolella niin sitten näkyy tuolla
turkoisella pohjalla alhaalla niin on tota sitten noita linkkejä, eli siellä on toi paikkatiedot.fi on se paikanimirekisteri ja sitten toi Wikidata-linkki niin on sitten sinne Wikidataan. Niin, ja itse asiassa vielä niin huomattavaa myös on, että tästä on myös sitten linkit näihin Alarsiin ja YSAan, eli ne, kun niitä on käytetty kuitenkin siinä olemassa olevissa kuvailuissa, niin nämä linkit sinne säilyy. Ja sitten viimeisenä tähän liittyvänä asiana, niin KDK-piirissä niin on tehty tällainen paikkatietoselvitys KDK-tietoarkkitehtuuriryhmän toimesta. Se on niin kuin viimeisissä editoineissa tällä hetkellä ilmestyy ihan tämän syksyn aikana. Ja tällaisena nyt vähän niin kuin ennakkotietona, niin siellä tullaan suosittelemaan KAM-sektorin yhteisen tällaisen paikka-ontologian pohjaksi niin näitä YSA-paikkoja, eli niin, että ne toivon mukaan sitten otettaisiin käyttöön niin kuin myös kirjastojen ulkopuolella. Ja jatkokehitystä tosiaan tehtäisiin sitten yhteisten tarpeiden pohjalta yhteistyössä. No sitten toiseen asiaan näistä paikkajutuista, eli YSA-pohjaisten ontologioiden kehityslinjauksiin. Eli meillä on ollut tällainen ontologiakehittäjien pienryhmä tänä vuonna perustettu, joka on kokoontunut 2 kertaa keväällä ja sitten nyt tuossa elokuussa kokoontui ja seuraava kokous on lokakuussa. Ja siellä ollaan niin kuin tehty tällaista kehittävää työtä, eli siihen kuuluu näiden eri ontologioiden ylläpitäjiä siihen ryhmään ja siellä on nyt sitten sovittu yhteisistä pelisäännöistä, eli näitä ontologioitahan on tehty periaatteessa varsin samoin menetelmin, mutta niin kuin tämmöisiä formaaleja linjauksia niin ei ole kirjoitettu mihinkään ja nyt niitä on sitten ruvettu laatimaan. Ja jonkun verran niissä on ollut eroja nyt, etenkin kun sitä on ruvennut katsomaan niin kuin tällä tarkemmin, niin ne on noussut sieltä paremmin esiin. Ja tuossa nyt joitain poimintoja. YSON ja sen pohjalla rakennetun ontologian kesken ei saa olla kahta käsitettä, joilla on sama käytettävä termi, ellei näiden käsitteiden välillä ole ekvivalenssia. Tämä on niin kuin tavallaan uusi määrittely, eli siellä jonkun verran on ollut tällaisia tapauksia ja niitä nyt sitten korjataan. Sitten samaten kiellettiin tämä ketjutus näiden termien nimissä tai käsitteiden nimissä tai käsitteiden termeissä. Ja sitten samoin niin, että korvattu termi ei saa olla sama kuin samassa ontologiassa oleva toisen käsitteen käytettävä termi. Näitäkin oli muutama tällainen että se on ollut hieman erilaisia niin kuin linjauksia eri ontologioissa. Ja sitten oli tällainen, joka herätti hyvin vilkasta keskustelua, niin monikko vai yksikkö suositeltavana terminä. ISO tesaurustandardi linjaa monikoista, mutta sitten toisaalta tuolla terminologisten sanastojen puolella niin on usein käytetään yksikköä. Ja muutamassa ontologiassa näitä yksiköitä on käytetty, mutta päätettiin, että jatkossa tehdään monikkoja uusien ontologioiden osalta ja sitten nämä olemassa olevat, joissa on käytetty yksikköä, niin niitä sitten resursseja mukaan ruvetaan pikkuhiljaa muuttamaan tuohon monikkoon. Ja yksikkömuodot tulee säilymään siellä, mutta ei näissä suositeltavissa termeissä. Sitten YSOn siirtymä tai YSOsta ja Alarsista YSOn siirtymä, niin sitähän ollaan puhuttu, siitä mä kerroin jossain aiemmassa, missä mennään webinaarissa. Olikohan se nyt edellisessä. Ja siihen liittyen niin nyt ollaan saatu tällaisia suosituksia tästä siirtymästä nimenomaan kirjastojen kannalta, niin kuvailustandardien kansalliselta kehittämisryhmältä, sisällönkuvailun asiantuntijaryhmältä ja sitten Finnalta. Ja nämä on luettavissa tuolla meidän asiasanastot ja ontologiat Wikissä. Ja tuossa on nyt suorat linkit näihin suosituksiin. No sitten jotain muita asioita vielä lyhyesti, eli Fintoon on tulossa SCOS-XL-tuki. Mitä tämä tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että Finton sanastot on tällä hetkellä tämmöisessä SCOS-muodossa, ja SCOS-XL on se laajennus, joka mahdollistaa sen, että näiden käsitteiden termeistä voidaan sanoa asioita. Eli niille termeille tulee oma uri,
ja sitten termien välillä voidaan tehdä viittauksia. Tämä ei sinällään vaikuta käyttöön niin kuin suoranaisesti, mutta tällä hetkellä niin me ei voida niin kuin sanoa esimerkiksi, että tämä termi on tämän toisen termin yksikkömuoto tai että mikä tämän termin lähde on. Me voidaan sanoa vain siitä käsitteestä, että tämän käsitteen lähde on jotakin, mutta jos siellä on niin kuin useita termejä sillä käsitteellä, niin niihin termeihin ei olla voitu toistaiseksi sitoa mitään informaatiota. Tämä SCOSAXL mahdollistaa tämän, ja tämä tuki pitäisi tulla nyt Fintoon. Tavoitteena olisi, että tämän vuoden puolella saataisiin vielä aikaiseksi, että sitä ollaan nyt työstetty tämän vuoden aikana. Sitten Lapponika-sanasto, joka on tuolta Rovaniemen kaupunginkirjaston ylläpitämä tällainen pohjoisten asioiden asiasanasto, niin se linkitettiin nyt kesän aikana ISOon, ja sitten sitä kautta niin saadaan myös noita saamenkielisiä termejä, tämä Lapponika julkaistiin Fintossa jo useamman vuotta sitten, mutta vaan suomeksi, koska se oli myös olemassa saameksi, mutta näiden välillä ei ollut suoranaisia linkkejä. Ne kaikki termit niin löytyi molemmien kielillä, mutta niitä ei ollut suoraan linkattu toisiinsa. Ja nyt kesän aikana ne linkitettiin toisiinsa ja lisäksi ISOon. Eli tätä kautta niin, myös ISOon olisi mahdollista saada jonkun verran näitä saamenkielisiä termejä. Musaa, eli musiikin asiasanastoa, niin ollaan yhdistämässä ISOon ja sitten samaten tätä ruotsinkielistä musiikin asiasanastoa Sillaa, niin sitten Allarsin puolestaan. Ja sitä ollaan nyt tämän syksyn aikana tarkoitus tehdä ja sitten sen jälkeen, kun tämä yhdistäminen on tapahtunut, niin sitten musa poistuu käytöstä itsenäisenä sanastona. Ja tästä nyt sitten samalla niin nämä musan termit siirtyy osaksi, tai ne ontologisoidaan, muutetaan käsitteeksi ja ne siirtyy osaksi ISO-ontologiaa. Ja sitten jatkossa niin näitä uusia musiikkitermejä niin voi ehdottaa tämän Finton ehdotusjärjestelmän kautta, eli ehdotus.finto.fi. Mutta edelleen tämä hyväksyminen niin toimii tämän Luumu-ryhmän kautta. Ja mielellään otetaan palautetta ja kysymyksiä vastaan tästä sulautumisesta. Joo, siinä se. Kiitokset. Kiitos. Ja täällä yksi kysymys on, että kun on tätä Wikidataa, Wikimedia, niin sehän on tämmöinen osallistava mahdollisuus, mutta onko siihen tarttunut, että tekeekö ihmiset paljonkin sinne muutoksia tai korjauksia? No Wikidataan sinällään jo, siihen tehdään paljon muutoksia, mutta tämä ISO-linkitys, ISO-paikat-linkitys sinne Wikidataan, niin se nyt oli, että me tehtiin se niin kuin meidän projektin voimin oikeastaan. Siellä on jonkun verran on niin kuin muutkin tehneet, mutta ei kauhean montaa. Seuraavaksi niin olisi tarkoitus sitten tehdä tämä linkitys niin ISOsta Wikidataan, ja siinä niin voi hyvinkin olla, että olisi kiva, että jos saataisiin aktivoitua käyttäjiä niin tekemään tätä linkitystä. Kiitos paljon esityksestä. Kiitos. Ja seuraavaksi Marja Virtanen, joka toimii tällä hetkellä palvelupäällikön sijaisena Kansalliskirjastolla, tulee kertomaan meille kirjastoverkkopäivistä, eli pian taas koittavasta vuoden kohokohdasta. Ole hyvä, Marja. Joo, kiitoksia. Ilmeisesti on vähän äänen kuulumisen kanssa ongelmia, että tulee jotain häiriötä. Noin, nyt sain tämmöisen merkin, että on parempi aloittaa puhuminen. Eli tosissaan, mä oon Marja Virtanen, palvelupäällikkö Kansalliskirjastossa kirjastoverkkopalveluissa ja ollut osa tätä työryhmää, joka on valmistellut tämän vuoden kirjastoverkkopäiviä.
Tänä vuonna teemaksi valittiin askelmerkkejä tulevaan ja tunnuskuvassa esiintyy robotti, joka hallitsee sujuvasti sekä kirjat että bitit, ykköset ja nollat. Ja ehkä sitten näiden kirjastoverkkopäivien jälkeen niin se onnistuu ainakin piirun verran paremmin meiltä kaikilta. Tuossa näkyy päivien Twitter-tunnus Kivepa 2017. Sinne lämpimästi tervetuloa ja myös sitten aikanaan twiittailemaan asiasta tuolla tunnuksella. Mutta tuossa näkyy sitten myös päivämäärät, eli milloin se H-hetki on. 24.–26.10. ja Metsätalo on paikkana Helsingissä jälleen. Näin on ollut jo muutamana viime vuonna. Kirjastoverkkopäiväthän on täysin ilmainen tapahtuma ja osin myös etänä seurattavissa, eli osallistuminen on sekä helppoa että halpaa suorastaan kustannuksetonta. Tänä vuonna mä uskallan sanoa, että meillä on poikkeuksellisen runsas ja monipuolinen ohjelma kirjastoverkkopäivillä. Et me haluttiin, että sisällöt tällä kertaa soveltuu hyvin erilaisissa kirjastoissa ja myös erilaisissa tehtävissä työskenteleville henkilöille, että sieltä voi löytää itselleen semmoista soveltuvaa ohjelmaa, vaikka olisikin aika erilainen taustaorganisaatio kuin ehkä sillä vieressä istuvalla kaverilla siellä kirjastoverkkopäivillä. Siellä on paljon rinnakkaissessioita muun muassa tänä vuonna ja myös runsaasti työpajoja. Yleisten kirjastojen osalta niin tämä tapahtuma jatkaa meidän keväällä alkanutta yleisten kirjastojen koulutustilaisuuksien sarjaa, jota ollaan muun muassa avien kirjastot.fin kanssa järjestelty. Ja joissain osioissa nämä yhteistyötahot on ollut sitten kirjastoverkkopäivien järjestelyissä myös mukana. No, tämä tiistain alkupäivä, jolloin tapahtuma alkaa, niin on työpajapäivä. Ja siitä mainitsen, kun tiedän, että tästä on jo tullut jonkin verran kyselyitä, että työpajoihin voi osallistua vaan paikan päällä. Eli sellaista yhteistyötä ja työstöä on siellä tarkoitus tehdä, että se ei oikein onnistu etänä. Lämpimästi tervetuloa paikan päälle työpajoihin. Aamupäivän puolella niin kysytään työpajoissa esimerkiksi, että mitä saavutettavuudesta pitäisi tietää. Saavutettavuusdirektiivi on tulossa ja toki muutenkin kaikki varmasti haluamme, että palvelut ovat mahdollisimman saavutettavia, jota asiakkaille me kaikki tuotamme, niin tästä kysymyksestä sitten työstetään siellä eri näkökulmista teemoja. No, seuraava kuvailutyöpaja, Kuvailen siis löydän, onkin jo täynnä. Siellä oli 25 osallistujaa maksimi ja se oli jo viime viikolla pamahtanut täyteen. Mutta jos nämä kuvailutiedot asiat kiinnostaa, niin iltapäivän työpajan puolella voisi sitten ollakin vielä tilaa. Eli siellä on Mikä ja miten on kyllin hyvin sisällönkuvailutyöpaja ihmisille ja roboteille. Ja olen kuullut huhua, että siellä on tämmöinen ihminen vastaan robotti vähän kilpailunkin ovainen kuvailusessio. Eli kuulostaa hyvin jännittävältä. No, aamupäivän puolella on myös tarjolla opinnäytteiden arkistointia. Ja sitten kysytään, että is it fair, onko se reilua? Ja tässä on kysymys tutkimusdataan liittyvistä fair-periaatteista, miten niitä voisi niin kuin käytännön kannalta tarkastella, laittaa käytäntöön. Tutkimus- ja datan elinkaari löytyy myös iltapäivän puolen ohjelmasta, samoin OKM:n julkaisutiedon keruun prosessit, se on omana työpajanaan. Ja sitten siellä iltapäivällä on myös Finna-työpaja, yhdessä sisältöä asiakkaiden käyttöön. Kysymys on Finna-näkymiin sisällön tuottamisesta. Ja tässä esimerkiksi tämä Finna-työpaja niin sopii erinomaisesti myös yleisille kirjastoille. No, sitten keskiviikon puolella niin liikutaan aika monenlaisten kysymyksien parissa. Siirrytään kirjastojen teknisestä ekosysteemistä kirjastoon kansalaisen elämässä. Meidän keynote Simeon Warner, niin hän on Cornellin yliopiston kirjastossa töissä. Hän on siellä linkitetystä datasta ja julkaisuarkistoista vastaava johtaja. Hän on toiminut monissa kansainvälisissä yhteisöissä, joissa kehitetään linkitettyyn dataan, standardeihin, tunnisteisiin liittyviä asioita. Ja tunnetun fysiikan alan julkaisuarkiston Archive.orgin kehittämisestä hän vastasi pitkään, eli hyvin mielenkiintoinen henkilö on saatu Yhdysvalloista keynoteiksi, ja
hänellä on sitten tällainen otsikko kuin From Open Access to Open Standards, Linked Data and Collaborations. Ja hänen jälkeen niin sitten jatkuu vielä vähän sama teema, kirjastojen rooli uusissa tiedon, informaation ekosysteemeissä. Siitä on paneelikeskustelu, joka on englanniksi, siihen Simeon myös osallistuu. Ja meiltä kansalliskirjastosta Osma Suominen toimii paneelin puheenjohtajana. Siellä on kotimaisia keskustelijoita myös, muun muassa Tuula Haavisto tulee tähän paneeliin keskustelemaan. No, keskiviikon virallisen osuuden sitten päättää puolestaan paneeli Huhut kuolemasta, ne ovat vahvasti liioiteltuja kirjastokansalaisen elämässä. Tätä paneelia meille on lupautunut vetämään Kansalliskirjaston tutkimuskirjaston uusi palvelujohtaja Johanna Lilja. Paneelin muista osallistujista siellä on muun muassa Leena Aaltonen opetus- ja kulttuuriministeriöstä mukana. Samoin uusista johtajista Katri Vänttinen Helsingin kaupunginkirjastosta osallistuu paneeliin. Ja myös muistaakseni Aalto-yliopistosta on kirjaston johtoa saatu mukaan, eli kiinnostava paneeli siellä myös tulossa. Ja sitten kun viralliset osuudet on keskiviikkona saatu ohi, niin sitten 100 ensimmäiseksi ilmoittunutta jatkaa keskiviikkoa iltajuhlassa. Sinne on värvätty muusikko Matti Johannes Koivu muun muassa esiintymään. Ja ainakin viime viikon perjantaina vielä niin muutama olisi mahtunut tähän iltajuhlaan. Et nyt kun nopeasti ilmoittautuu mukaan, niin saa vielä paikan iltajuhlaan ja pääsee nauttimaan hyvästä pikkupurtavasta, juotavasta, hyvästä seurasta ja musiikista. No, sitten joitain muita poimintoja vielä keskiviikon ja torstain varrella tapahtumasta. Torstaina me kysytään, että mitä tapahtuu, kun meidän isojen hankkeiden kansallisen digitaalisen kirjaston ja avoin tiede- ja tutkimuksen hankekaudet päättyy? Mitä seuraavaksi? Tätä kysymystä pohditaan kehittämispäällikkö Esa-Pekka Keskitalon johdolla. Siellä on ministeriöstä edustajat vähän molempien hankkeiden piiristä. Kristiina Hormi ja Poutanen keskustelee tiedekirjasto Tritonian johtaja ja samoin yhteiskuntatieteellisen tietoarkiston johtaja on tämän kysymyksen äärellä. Katsotaan, mihin he päätyvät siellä keskustelussa. Sitten siinä on monenlaista muuta tarjottavaa. Melindaa ja Finnaa, kuvailun ekosysteemiä. Mitä on kansalaistiedekirjastossa? On open access-teemoja, juridisia teemoja, avointa lähdekoodia ja sitten korkeakoulukirjastojen taustajärjestelmän uusimisasiaa. Eli siellä nämä sessiot ovat rinnakkaisia ja valittavissa sitten sen kiinnostuksen mukaan, mikä itse kullakin asiaan on. No, sitten tekisi mieli sanoa niin kuin helppo Heikki, että eikä tässä vielä kaikki. Meillä on sokerina pohjalla silloin torstaina ihan viimeisenä tämmöinen tutoriaali, Introduction to the International Image Interoperability Framework, IIIF, on tämä mystinen kirjainyhdistelmä, joka on ainakin kansainvälisissä yhteyksissä alkanut entistä useammin vilahtelemaan, ja nyt suomalaisille tästä asiasta kertoo meidän keskiviikolta tuttu keynote Simeon Warner, joka on tähänkin kansainväliseen yhteisöön ehtinyt mukaan ja ollut sen perustajajäseniä. Tämä IIIF-tutoriaali on suunnattu kuva-aineistoista ja niihin liittyvistä tietojärjestelmistä kiinnostuneille. Ja tähän on ihan erillinen ilmoittautuminen. Tämä soveltuu hyvin muun muassa museoissa, gallerioissa, arkistoissa myös työskenteleville henkilöille, joita tämä kuva-aineistokysymys saattaa kiinnostaa. Ja sitten lopuksi vaan toivotan, että nähdään mahdollisimman moni teistä kirjastoverkkopäivillä. Nämä slaidit saataville, niin tuossakin on linkki sitten ilmoittautumislomakkeeseen ja ohjelmaan. Sitä kautta voi mennä tutkailemaan tarkemmin ja ilmoittautumaan. Mutta tee ilmoittautuminen 8.10. mennessä, silloin se sulkeutuu. Kiitoksia. Kiitos, Maria. Muutama kysymys. Jos osallistun etänä, tuleeko silti ilmoittautua? Ja pitääkö valita etukäteen, mihin rinnakkaiseen ohjelmaan osallistuu?
Joo, siis myös etäosallistuja pyydetään ilmoittautumaan. Saat sitten sähköpostiisi ohjeet etäosallistumista varten, kun näin teet. Ja näiden rinnakkaisten ohjelmanumeroiden kohdalla, niin silloin työpajapäivänä valitaan se työpaja tai työpajat, johon itse osallistuu. Mutta rinnakkaissessioiden kohdalla keskiviikkona ja torstaina, niin siinä ei tarvitse sitä valintaa etukäteen tehdä. Eli me sitten täällä Kansalliskirjastossa yritetään vähän veikata etukäteen, että mitkä sessiot on suositumpia kuin toiset, ja toivottavasti osataan varata tarpeeksi iso tila sille kaikista suosituimmalle sessiolle. Oliko vielä kysymyksiä tai kommentteja? Ei taida enää olla. Kiitoksia tästä. Kiitos, kiitos. Ja sitten mennään eteenpäin ohjelmassamme. Seuraavaksi meille tulee Anu Alaterä, tietoasiantuntija Kansalliskirjastolta, kertomaan Finelibin neuvotteluista ja siihen liittyen aineistoista ja avoimesta julkaisemisesta. Tervetuloa Anu tänne estraadille. Kiitos. Kehitään tänne mikrofoniin epämiellyttävästi. Kuuluuko köhiminen kunnolla? Hyvä, kiitos. Anteeksi. Joo, siis tosiaan Anu Alaterä Finelib-toimistosta, ja Finelibhän on suomalaisten korkeakoulujen tutkimuslaitosta ja yleisten kirjastojen konsortio, joka neuvottelee jäsenilleen sopimuksia e-aineistoista. Ja ihan lyhyt katsaus siitä, että mitä meillä on näissä neuvotteluissa menossa. Finelib neuvottelee monista aineistoista. Tässä kalvossa on listattuna nämä suuret lehtikustantajat, joiden kanssa meillä tänä vuonna on nyt menossa neuvottelut. Osa näistä neuvotteluista jatkuu itse asiassa viime vuodelta, jolloin tehtiin muutamien kustantajien kanssa vain vuoden sopimus, jotta saatiin lisäaikaa keskusteluun tärkeistä asioista. Ja, näissä tosiaan on kyse tiedelehdistä, tiedelehtipaketeista, usein laajoista sellaisista, joissa saadaan sitten pääsy ja käyttöoikeudet näihin lehtiin suomalaisille tutkijoille, opettajille, opiskelijoille. Ja mihin me näissä neuvotteluissa pyrimme? Meillä on kaksi tärkeää päätavoitetta, joista toinen on hinta, kohtuullinen sellainen. Suomalaiset korkeakoulut ja tutkimusorganisaatiot ovat maksaneet viime vuonna 35 miljoonaa euroa tieteellisten julkaisujen e-aineistosta. Ja tämä kustannuskehitys on valitettavasti ollut sellainen, että samaan aikaan kun suomalaisten korkeakoulujen ja tutkimuslaitosten budjetit ovat pienentyneet viime vuosina, niin näiden tiedelehtien tilauskustannukset ovat nousseet jyrkästikin. Ja neuvotteluissa pyritään tietysti siihen, että hinnat olisivat mahdollisimman kohtuulliset kaikille. Toinen tärkeä päätavoite on tiedon avoimen saatavuuden lisääminen. Eli tavoitteena on se, että tieteellisten julkaisujen tulisi olla ilman viivettä kaikkien saatavilla, kun ne on tuotettu yhteiskunnan varoin, niin yhteiskunnan saatavilla niiden olisi hyvä olla, ja tietysti myös tämä avoin saatavuus lisää tai tuo hyötyä tutkimukselle itselleen ja tutkijoille näkyvyyttä. Ja tavoitteena konkreettisesti on se, että suomalaisilla tutkijoilla tai suomalaisissa tutkimusorganisaatioissa toimivilla tutkijoilla olisi oikeus julkaista artikkelinsa avoimesti mahdollisimman monessa laadukkaassa tiedelehdessä ilman lisäkustannuksia, eli siten, että nämä kustannukset katettaisiin näillä lisenssimaksuilla, jotka näistä tilauslehdistä maksetaan. Mutta nyt on menossa siirtymäkausi, eli tämä muutos tilauslehdistä avoimeen julkaisemiseen ei käy yhdessä yössä eikä aivan käden heilautuksella, vaan tosiaan nyt neuvotellaan siitä siirtymisestä kohti sitä avointa julkaisemista. Ja tämän siirtymäkauden aikana on tietysti tilanne se, että meillä on materiaalia, aineistoa, joka on siellä maksumuurin takana, eli johon tarvitaan tilaus tai lisenssisopimus.
Mutta sitten se, mihin me pyritään näissä neuvotteluissa, on se, että samaan aikaan kun sovitaan, millä maksulla ja millä ehdoilla päästään käyttämään näitä aineistoja täällä maksumuurin takana, niin samaan aikaan sovitaan niistä keinoista, joilla voidaan ripeästi siirtyä kohti avointa julkaisemista. Ja yksi todella tärkeä asia tämän siirtymäkauden aikana on se, että nämä kokonaiskustannukset, eli niiden tilausten ja avoimen julkaisemisen yhteiskustannukset, niin niiden kasvua hillitään. Ja sen takia neuvotellaan siitä, että sitä avointa julkaisemista saadaan lisättyä joko ilman lisämaksua tai alennuksella. Sitä avointa julkaisemista on myös tärkeää tehdä helpommaksi, koska monesti nämä julkaisuprosessit avoimessa julkaisemisessa saattaa olla monimutkaisia, ja se on tietysti tutkijalle niin kuin hankala asia. Ja samoin olisi todella tärkeää, että nämä lisenssit, joilla määritellään minkälaisia oikeuksia niihin artikkelien käyttöön on, niin olisi näitä Creative Commons standardilisenssejä. Näitä neuvotteluja käydään monissa eri maissa. Euroopassa esimerkiksi todella aktiivisia maita, jo pitkään neuvotteluja käyneitä ovat niin kuin Hollanti, Saksa ja myös Itävalta, Ruotsi ja moni muu maa on ottanut nämä asiat neuvotteluissa esiin ja tavoitteekseen. Ja silloin tietysti se kehitys on toivottavasti se, että avoimien julkaisujen määrä kasvaa maailmanlaajuisesti ja jossain vaiheessa lehtitilaukset käyvät sitten tarpeettomaksi, jos ne lehdet on avoimesti saatavilla. No, neuvottelut eivät ole tietysti haasteettomia. Kustantajilla on erilaisia näkemyksiä eri kustantajilla siitä, että minkälainen tulevaisuus tiedelehdillä on. Jotkut kustantajat haluaisivat neuvotella vain siitä lehtitilauksesta eikä lainkaan avoimesta julkaisemisesta. Jotkut näkevät, että avoin julkaiseminen on ihan ok, mutta se on heille uusi tulonlähde. Eli tilausmaksujen lisäksi halutaan kerätä korkeita kirjoittajamaksuja tai vastaavia. Ja se ei tietysti ole siirtymäkaudella niin kuin tarkoitus, että maksataan kahta hintaa. Ja sitten joillakin on prosessit kovin monimutkaisia. Tosin se voi tietysti johtua myös siitä, että myös kustantajilla on menossa siirtymäkausi ja he kehittävät prosesseja, mutta on todella tärkeää kehittää ne prosesseja helpompaan suuntaan, jotta tutkijoille se avoin julkaiseminen on mahdollisimman yksinkertaista. Joillakin kustantajilla on näiden Creative Commons-lisenssien sijaan niin kuin omia lisenssejään, ja se vaatii sitten myös aina lisätyötä kirjoittajalta selvittää, että mitä ne oikeastaan tarkoittaa, ja sen takia tämä on yksi tärkeä asia, mitä me tuodaan neuvotteluissa esiin ja pyritään kertomaan, että nämä CC-lisenssit olisi todella tärkeitä. No, sitten muita haasteita, mitä meillä on niin kuin neuvotteluissa, on se, että meidän kokonaiskuva näistä asioista, mitkä liittyy näihin neuvotteluihin, on jonkin verran vielä puutteellisia. Eli meillä ei ole aina tarpeeksi tarkkaa tietoa julkaisemisen määristä, jolloin on niin kuin vaikea arvioida sitä, että miten se kehittyy tietyissä lehdissä tai lehtipaketeissa jatkossa. Ja sitten on myöskin vaikea saada tietoa siitä, että paljonko tällä hetkellä avoimesta julkaisemisesta maksetaan. Ja silloin se kokonaiskustannuksien arvioiminen on haasteellista. Tällaisia tavoitteita ja haasteita lehtipakettineuvotteluissa Finelibillä siis tällä hetkellä. Kiitos. Kiitos, Anu. Meillä oli täällä yksi kysymys. Milloin neuvotteluista kerrotaan aineistokohtaisia uutisia? No, se valitettavasti riippuu siitä, milloin saamme konkreettista kerrottavaa. Mutta me pyritään jatkamaan, niin kuin me on tähänkin mennessä tehty, niin julkista tiedottamista tuolla meidän web-sivuilla. Ja sitten kerromme niistä myös tuolla Twitterissä, eli kannattaa seurata meitä Twitterissä. Siellä sitten aina kerrotaan, kun meillä on jotain uutisia. Kiitos. Ja seuraavaksi
Lavalle saapuu Riitta Koikkalainen, tietoasiantuntija Kansalliskirjastolta. Ja Riitta tulee kertoa meille Kotilavan rahoitusmallista. Ole hyvä. Hei vaan kaikki. Kotilava eli kotimaiset tiedelehdet avoimiksi ja vaikuttamaan on aika monelle teistä jo tuttu. Ja aika monelle tässä esityksessä tulee jonkun verran myös kertausta, kärsivällisyyttä. Toivon teiltä jotain ihan pientä uuttakin on tapahtunut. Kotilava-hanke on saanut rahoituksensa opetus- ja kulttuuriministeriön avoin tiede- ja tutkimushankkeesta. Ja tämä hankekokonaisuus päättyy nyt tämän vuoden lopussa, mutta työn tekeminen jatkuu myös julkaisujen parissa. Tuon ATT-hankkeen tavoite on ollut jalkauttaa tai saada nämä avoimen tieteen ideaalit osaksi tavallista tieteellistä toimintaa. Ja itse asiassa siinä lähestytään näitä tieteen tekemisen yleisiä ideaaleja, jotka jossain vaiheessa on ehkä sitten päässyt pikkusen unohtumaan, kun tieteestä ja tieteen tuloksista on tullut kauppatavaraa. Hankkeessa on ollut kaksi osaa ja on edelleenkin sähköinen toimitus- ja julkaisualusta, josta on huolehdittu tuolla tieteellisten seuraajan valtuuskunnassa. Ja sieltä on todella iloisia uutisia kerrottavana, eli toi Suomen oloihin lokalisoitu versio OJS 3.0 julkaisualustasta, eli siis sähköisestä työkalusta toimitukselle ja julkaisemiselle. Julkaistiin tammikuussa 2017. Se ei ole täydellinen, sieltä puuttuu kaikenlaisia asioita, mutta se on kuitenkin paljon toimivampi kuin mitä se tähän asti oli. Ja se on myös tämmöiselle pienelle tiedejulkaisijalle korvaamaton taloudellinen apu, koska kohta näette, kuinka pienillä volyymeilla, kuinka pienillä euromäärillä Suomessa näitä tiedejulkaisuja tehdään. Ja sähköiset alustat, ohjelmistot ja tekemisen tavat, nekin vie resursseja ja rahaa. Rahoitusmallia on tehty täällä Kansalliskirjastossa. Pieni peruste sille, että minkä takia uutta rahoitusmallia on tehty. No ensinnäkin tämä, että rahoittajat on alkanut edellyttää, että ne heidän rahoittamansa tutkimuksen tulokset julkaistaan avoimesti. Ja toisekseen se, että nykyisen rahoitusmallin turvin tämä siirtyminen välittömän avoimeen julkaisukulttuuriin murentaisi lehtien talouden. Myös se, että jos jäädään rinnakkaistallentamisen maailmaan, niin myös se vaikeuttaa lehtien olemassaoloa. Itse asiassa silloin ei puututa siihen rahoituksen ongelmaan ollenkaan. Tässä näette muutaman luvun. Eli valtionapua 2014 sai 92 lehteä. Tuotot maksimissaan oli 130 000 euroa ja minimissään 136 euroa. Ja valtionapua saaneet 2015 lehdet vastaavat luvut tuossa vieressä. 123 000 ja 360 000. Sitten mä en ehtinyt tähän eilen hakea näitä vastaavia tietoja kuluista, mutta kulut 2014 maksimissaan 132 900, 2015 124 000 ja minimissään kulut on ollut 370 ja 2015 noin 400 euroa. Eli jo näistä luvuista näette, että taloudessa ollaan tosi tiukoilla. Vielä varmemmaksi vakuudeksi. Tässä näette sitten sen prosenttiosuudet ja kappale määrittäin. 65 kappaletta 94 valtionapua saaneesta lehdestä on tehty alle 20 000 euron vuosibudjetilla. Kun otetaan huomioon, että lehdet ilmestyy noin 4 kertaa vuodessa, niin se on no, se artikkelimäärä, vertaisarvioidujen tekstien määrä vaihtelee 3-8 ja julkaistaan noin neljä kertaa vuodessa, niin silloin pystyttiin jo näkemään ja hahmottamaan, että kuinka tiukilla ainakin rahassa tämä tekeminen on. Näitä lehtiä, joilla on sitten tämä yli 100 000 budjetit, niin niitä on Suomessa 3. Painettujen tiedelehtien tulot, tämä on se syy, minkä takia lehdet ei ole vielä siirtynyt
välittömän avoimuuden kulttuuriin. Näette tästä, tilausmaksut on noin kolmannes niiden tuloista, eli noin 600 000 vuodessa. Ja jos ja kun tämä tilausmaksujen antama tuotto lehdiltä häviää, niin lehdiltä häviää hyvin paljon siitä tekemisen resurssista. Sen takia tähtäin on sitten tässä. Eli nyt tässä rahoitusmallissa tähdätään siihen, että tuo konsortio-osuus olisi se noin 650 000 vuosien myötä. Se tietenkin toivon mukaan kasvaa, mutta myös muita rahoituslähteitä on hyvä olla olemassa, koska tämä konsortio on ainakin tällä hetkellä sidottu aika lailla näihin tutkimusorganisaatioihin ja niihin affiliaatioihin. Että jos muita rahoituslähteitä ei ole, niin silloin on olemassa sellainen vaara, että esimerkiksi apurahatutkijoiden tekstejä ei enää julkaista niin paljon kuin esimerkiksi yliopistotutkijoiden tekstejä. Ja se taas ei ole hyvä asia tieteen tekemisen kannalta eikä tieteellisen elämän kannalta. Yksin mun ei ole tarvinnut tätä tehdä, ei tosiaankaan. Mulla on ollut apuna tässä ohjausryhmässä, jossa tällä hetkellä on 11 ihmistä. Ja toivon mukaan tämä toiminta jatkuu, eli tämän vuoden lopussa tullaan pyytämään sitten rahoittajien, kansalliskirjaston, tieteellisten seurain valtuuskunnan ja tiedekustantajien edustajia, uudet edustajat tai samat vanhat, ihan miten vaan, mutta että saadaan sitä viisautta kaikilta osallisilta mukaan tämän toiminnan kehittämiseen. Mukana on ollut ja arvokasta apua on antanut myös 11 suomalaista tiedelehteä. Tässä näette luettelon. Uusia lehtiä on ilmoittautunut tähän mukaan, niitä on tällä hetkellä noin 30 ja mukaan voi tulla missä vaiheessa tahansa tämän vuoden puolella. Siitä kohta myöhemmin. Eli rakenteilla on konsortio ja tavoitteena on kerätä rahoitus niiltä tahoilta, jotka hyötyy koko lailla suoraan lehtien olemassaolosta ja avoimuudesta. Ja tällä hetkellä ollaan kiinnitetty lähinnä yliopistoihin ja ammattikorkeakouluihin ihan siitä raasta syystä, että nämä julkaisut, niiden perusteella yliopistot ja ammattikorkeakoulut saa osan omasta rahoituksestaan. Tämä on vähän raakaa, mutta näin se vaan on. Rahoitusmalli on tarkoitus ottaa käyttöön tämän vuoden 2018 alussa. Miten sen kanssa käy? No, se nähdään tänä syksynä. Hallintomallia ollaan nyt luonnosteltu viime kesäkuun lopusta lähtien ja toiveissa on, että päästään mahdollisimman läpinäkyvään ja simppeliin meininkiin. Eli tässä näette tämän, jos ja kun teille näkyy nämä kalvot siellä hyvin, niin toiveissa on, että lehdet ja rahoittajat valtuuttaisivat tämän toimija X:n, miksi sitä sitten nimitetäänkään ja missä se sitten sijaitseekaan, valtuuttaisivat sopimaan omasta puolestaan toisen puoliskon kanssa, että näin ja näin ja noin, koska silloin se toiminta pysyy läpinäkyvänä ja hallinnollisesti riittävän kevyenä. Jos mennään sitten toiseen mahdolliseen malliin, niin siinä on sitten hierarkioita pikkasen enemmän ja se tarkoittaa sitten myös sitä, että hallinnollista työtä on enemmän ja siihen hallinnolliseen kuluun pitää varata enemmän rahaa. Tarkoitus olisi kuitenkin, että mahdollisimman paljon siitä rahasta, mikä kerätään, pystyttäisiin jakamaan näille julkaisuille. Tämä kuvio ja varsinkin tuo aurinko on tuossa teille varmaan kovin tuttu jo. Näette, että millä tavalla organisaation osuus tuosta rahoituksesta laskettaisiin. Eli se kokonaislasku, kokonaissumma muodostuu ensinnäkin perusmaksusta, jolla on tarkoitus kattaa nämä hallinnointiin, koulutukseen, fasilitointiin ynnä muuhun tämmöiseen liittyvät asiat tai ne kustannukset ja sitten toi C kertaa D jaettaisiin lehdille. C on keskiarvo organisaation tutkijoiden julkaisemien vertaisarvioitujen tekstien määrästä kolmen edellisen vuoden ajalta ensimmäisen kirjoittajan mukaan. Ja tässä tällä hetkellä näissä laskelmissa on otettu mukaan OKM:n tiedonkeruun A1 ja A2. Pohdinnassa on, että otettaisiko mukaan myös A3 eli konferenssijulkaisut, mutta niitä ei ehkä vielä tämän syksyn laskelmiin oteta, koska silloin hämärtyy ehkä se, että nyt ollaan tekemässä töitä lehtien puolesta, ei monografioiden julkaisijoiden puolesta. Sekin aika koittaa, toivon mukaan, ennemmin kuin myöhemmin. Sitten tuo D on kiinteä artikkelimaksu,
kiinteä muuttuja. Ja se on laskettu näiden lehtien taloustietojen perusteella kolme vuoden keskiarvot vuosilta 2013-2015. Ja sitten ihan keskusteltu ja päätetty yhdessä lehtien ja ohjausryhmän kanssa, että tämä se summa on. On esitetty toiveita, että se olisi pikkasen korkeampi, mutta me haluttiin pitää tämä kohtuullisena rahoittajien näkökulmasta, ettei nouse liian kalliiksi. Kansainvälisesti, jos lähtee katselemaan, niin semmoinen keskimääräinen artikkelihinta, APC-maksu, jolla lehteä pystyy järkevästi tekemään ilman, että ryöstää ketään, niin se on noin 1200 euroa. Hallinnoinnista vielä sen verran, että sitä tässäkin tarvitaan. Tässä näette luettelon siitä, että mitä kaikkea sen koordinoijan tehtäviin kuuluu. Varmaan se lista kasvaa tässä, kun asiat vähän kiteytyy ja juurtuu, mutta tämä on nyt tämänhetkinen tilanne. Tähän asti ajatus on meitä vienyt. Ajatus on, että tämä konsortiorakennelma lähtisi liikkeelle vaiheittain. Meillä on nyt jo se 11 lehteä on katsottu ja mallinnettu, laskennallisia malleja on tehty laajemmillakin aineistoilla, mutta että päästään sitten todella testaamaan asioita, niin 2018 mukana olisi 30 lehteä. Sitten seuraavana vuonna 60 lehteä ja sitä seuraavana kaikki valtionapua saavat lehdet. Suomessa on myös muutama tiedelehti, jotka ei syystä tai toisesta saa tai tarvitse valtionapua, mutta niitä on pauttiarallaan 6. Että tässä kun puhutaan valtionapua saavista lehdistä, niin puhutaan kyllä suuresta osasta tiedejulkaisuista Suomessa. Ajatus on, että sekä lehdet että rahoittajat sitoutuu tähän toimintaan vähintään 3 vuodeksi. Ei ketään palvele semmoinen, että pääsee hyppäämään kyytiä kyydistä pois milloin huvittaa. Se tuo kauheasti lisätyötä ja se tuo myös epävarmuutta tälle muutenkin epävarmalle kentälle. Ajassa eteneminen, no mä äsken jo kerroinkin sen. Ja sitten on esitetty toive, että rahoittajan pitää saada rahoille vastinetta. No rahoittaja kyllä ihan varmasti saa rahoille vastinetta. Sijoittaa oman tulevaisuutensa. Turvaa kotimaisten tiedelehtien tieteellisten julkaisukanavien olemassaolon myös tulevaisuudessa ja sitä kautta myös omaa rahoituspohjaansa. Näkyvyys ja vaikuttavuus lisääntyy ja jonkun verran koituu myös säästöjä. Sitten semmoinen tärkeä ideologinen asia, että avoimella julkaisemisella edistetään tieteen avoimia toimintamalleja. Konsortiolehti puolestaan saa tämän rahoitusmallin mukaisen tuoton julkaistuista vertaisarvioiduista teksteistä. Se ei kata kaikkea, mitä tarvitaan, mutta se kattaa suuren osan. Näkyvyys ja vaikuttavuus lisääntyy myös täällä. Ja iso asia lehdille on tämä painatus- ja jakelukulujen säästyminen. Että ne on ollut vuonna 2015 suunnilliset 650 000. Näillä valtionapua saaneilla lehdillä. Ja edelleen edistää tieteen avoimuutta. Lehdiltä edellytetään kirjastojen kannalta ehkä vähän itsestään selviäkin asioita, mutta lehden tekijöille nämä tunnisteisiin liittyvät metadataan liittyvät asiat ei ole ollenkaan itsestään selviä, koska lehdissä ollaan keskitytty niiden sisältöjen tekemiseen. Tärkein kriteeri on, että nämä lehdet on kokonaan välittömästi ja pysyvästi avoimia. Yksikään lehti ei pysty itsekseen takaamaan tätä, mutta sopimuksiin kirjataan niin, että lehdet antaa valtuudet vaikkapa kirjastolle toimia niin, että tämä pysyvä avoimuus taataan. Avoimia lisenssejä toivotaan käytettävän tai edellytetään käytettävän. Ja koska nyt ollaan tekemässä rahoitusmallia tiedelehdille, niin edellytetään, että lehden sisältö koostuu pääosin vertaisarvioiduista teksteistä. Se on yksi osoitus siitä tieteellisyydestä ja tasosta. Ja tämän voi dokumentoida esimerkiksi TSV:n vertaisarviointitunnuksen kautta tai sitten ilmoittamalla JUFO-luokkansa. Nämä sisältää myös sitten hyvät tieteelliset käytännöt, että mitä tahansa Koikkalaisen Pilipalilehteä Karhilankylän kotiseutuyhdistyksestä ei kannata tänne tarjota
DOI, ORCID, DOI. Nämä on kirjastoihmisille varmaan aika tuttuja. Lehtien kanssa näistä on pitänyt keskustella ja lehtiä joutuu ja saa kouluttaa näihin asioihin vielä monta vuotta tämän jälkeenkin. Johtuen osittain siitä, että lehtien toimituskunnat ja tekijät vaihtuu noin 2 vuoden välein. Tämä vaatii asiantuntijoilta sitten semmoista kärsivällisyyttä, että toistaa samoja asioita aina uudestaan ja uudestaan. Sitäkin edellytetään, että lehti sallii rinnakkaistallentamisen, koska rinnakkaistallentaminen ja välitön avoimuus eivät suinkaan sulje toisiaan pois. Ne on samalla puolella. Ja sitten kun kaikki tieteelliset artikkelit on avoimia, ja toivon mukaan tuolla jouna.fi-alustalla, niin tässä näette, että millä tavalla se tieto lähtee sieltä ideaalitilanteesta liikkumaan tietoverkoissa. Tämä kuvio on alun perin Antti Jussi Nykodin tekemä, mutta mä kevensin sitä pikkasen ja korjasin muutamia termejä tämän Kansalliskirjaston kirjastoverkkopalvelun asiantuntijoiden avun turvin. Ja suomennokset on sitten tarkistettu täällä. Tanja Vienonen, kollega tuolta Melinda-palvelusta, tarkisti, että ne on täsmälleen oikein. Tähän on koonnut teille sitten hyödyllisiä linkkejä. Osa näistä on tuttuja. Sitten siellä uusi edellisiin esityksiin nähden on toi Solomonin, Laakson ja Björkin viime vuonna julkaistu selvitys, johon kannattaa tutustua. Siellä kerrotaan lähemmin esimerkiksi perusteita sille, että, tai kokemuksia siitä, että minkä takia avoimen julkaisemisen rahoitukseen liittyvät ongelmat pienillä kielialueilla pitää ottaa ihan eri tavalla huomioon kuin jossain isoissa anglosaksisissa kulttuuriympäristöissä. Tuosta, millä tavalla toi artikkelit ja tieto artikkeleista liikkuu maailmalle eteenpäin, niin siitä kertoo varmaan kohta tarkemmin sitten kollegani Eeva Savolainen. Mutta tässä välissä onko kysymyksiä? On. Meille tuli täällä kysymys Anna-Kaisa Sjölundilta. Kuka maksaa artikkelimaksun? Rahoittajat. Ja, mutta ei yksittäiset tutkijat. Tai siis meidän ajatus on, että yksittäiset tutkijat tai tutkimusprojektit eivät maksa tätä, vaan että tämä on organisaatiokohtainen, no sanotaan nyt ruma sana niin kuin se on, APC-maksu. Jos te keksitte tälle jonkun kauniimman ilmaisun, niin kertokaa meillekin. Kiitos. Ja sitten toinen kysymys. Ketkä tarvitsevat kotimaisia tieteellisiä lehtiä? Hei, kaikki. Loppupeleissä kaikki. Että nykyään ainakin läntisessä kulttuuripiirissä, aina kun on tiedon tarve, niin käännytään jonkun hakukoneen puoleen. Ja nykyään se on yleensä Google. Ei Googlekaan tiedä sisällöistä, jos niitä ei siellä ole. Ja sitten vielä kotimaisilla kielillä on aina mukava saada se tieto, mitä varmaan tänään itsekin käytän hakukoneita useampaan otteeseen. Kiitos kovasti, Riitta. Ja seuraavaksi meille tulee Eeva Savolainen, tietojärjestelmäasiantuntija Kansalliskirjastolta, kertomaan ajankohtaista Artosta. Ole hyvä, Eeva. Hei kaikille. Mä kerron nyt tässä tällaisen pienen katsauksen. No niin, mikki suojotti ihan väärään suuntaan, niin aloitetaanpas alusta. Eli nyt otetaan tällainen katsaus Arton viimeaikaisiin tai tämän vuoden aikaisiin tapahtumiin. Eli mä oon täällä ollut nyt maaliskuusta lähtien Arto-asioissa ja olen nyt vielä vuoden loppuun asti. Vilkaistaan ensin vähän numeroita. Tällä hetkellä Artossa on sellainen noin 1,8 miljoonaa artikkelitietuetta, joista sellainen 85 000 on koko tekstiartikkeleita. Ja koko tekstiartikkeleiden määrä on tässä viime vuosina ilahduttavasti kasvanut.
Tämä artikkeli Tietueiden kartunta on ollut suurin piirtein 30 000 viitettä vuodessa. Ja viime vuonna sitten tiedon tallentajia on ollut sellainen 30-40 välillä. Tuossa näkyy sitten vähän tarkemmin erittelynä. Ja 350 lehteä, niiden tiedot tulee Artoon tällä hetkellä ja nämä viitteet haravoidaan sitten myös tuonne Finnaan. Ja mitä sitten tänä vuonna onkaan tapahtunut, niin uusia Artiva-tallentajia on saatu. Aivan uusi tallentaja kokonaan on Kainuun maakuntakirjasto ja sitten Satakunnan maakuntakirjasto on siirtynyt Voyagerista Artiva-tallennukseen. Ja Kainuusta tuotiin sitten heidän Kajania-tietokannastaan 18 000 artikkelia tuonne Artoon. Eli siellä on nyt sitten Kainuu-aihetta oikein urakalla. Tämä meidän Artiva-syöttölomake on sitten tämän vuoden aikana siirretty tuotantopalvelimelle vihdoin ja viimein, tuossa on tuo osoite. Ja myös jotain bugeja on korjattu, tosin tällä hetkellä mitään varsinaista kehittämisresurssia ei ole, eli mitään suurempia korjauksia ei ole voitu ikävä kyllä tänä vuonna sitten toteuttaa. Sitten jos katsotaan tätä TSVn journal.fi-palvelua, mistä Riitta puhui tuossa aikaisemmin, niin sieltä haravoidaan tällä hetkellä metatietoja Artoon kerran tai kaksi kuussa. Ja niitä palvelussa on lehtiä suurin piirtein 40 tällä hetkellä, mutta määrä kasvaa jatkuvasti ja sitä myöten myös sitten nämä koko tekstiartikkelien määrä. Osassa lehtiä on embargo, eli ne tulee sitten vapaasti käytettäväksi pienen viiveen jälkeen, mutta tämä tieto on sitten siellä Arton viitteissä ja sitä myös päivitetään jatkuvasti. Ja journal.fin kautta saadaan tosi hyvin tällä hetkellä noita artikkelien perustietoja ja jonkin verran myös tiivistelmiä ja avainsanoja, mutta kuitenkin asiasanoitukselle on esimerkiksi edelleen vielä tarvetta. Tässä näkee sitten vähän tätä journal.fi-tietoiden määrän kehitystä. Toi 2015 notkahdus johtuu siitä, että tämä TSVn rajapinta ei vielä silloin ollut valmiina ja resurssisyistä sitten tällaisella niin kuin hitaammalla keruutavalla, niin sitten ei ehditty sinä vuonna niitä artikkelitietoja sieltä keräillä. Mutta tosiaan 2016 sitten oli yli 3000 ja sitten tässä näkyy vielä tuossa viimeisessä palikassa toi tämänvuotinen tilanne 15.9. mennessä, eli siellä on 1700 artikkelia vähän reilu sitten saatu uusina tänne Artoon. Ja sitten jos vähän vertaa näihin niin kuin muuhun tallennukseen, niin 2014 niitä journal.fi-artikkeleita oli sellainen 5% ja sitten viime vuonna oli jo 7%. Ja jos tämä lehtien määrä tuolla tosiaan lisääntyy, niin sitten on todennäköistä, että journal.fin osuus sitten tallennuksessa kasvaa jatkossakin. Vielä sitten, mitä kaikenlaista on 2017 tapahtunut. Joitakin massakorjauksia, ihan kaikkia pieniä vipstaakeja, en tähän nyt ruvennut listaamaan, mutta tällaisia suurempia, niin on ollut tämä julkaisufoorumitaulukkojen päivitys, eli artikkelien luokituksia siellä Artossa on päivitetty, ja sitten jonkun verran on tehty sitten korjauksia 336 ja 337 kenttiin, joissa kerrotaan näistä RDA-tiedoista. Voyager-ohjeet ja tallennusalustat on päivitetty, ja ne on jaossa tuolla Artovikissä. Ja tämän lisäksi sitten tehtiin tässä syksyllä pienimuotoinen kysely sitten Voyager-tallentajille. Ja siinä vähän kartoitettiin sitä, että minkä takia edelleen sitten tallennetaan Voyagerilla, vaikka tarjolla on myös tämä Artiva-tallennuslomake. Ja saatiin nyt selville tämmöisiä asioita, että kolmasosa tallentajista käyttää edelleen Voyageria esimerkiksi tietoiden korjailuun. Ja näistä 2/3 sitten vastasi tähän kyselyyn, että suht hyvä lukema sieltä saatiin. Ja ihan nämä keskeisimmät syyt sitten Voyagerin käytön jatkamiseen niin on metadatan paremmaksi koettu tarkkuus ja oikeellisuus. Ja erityisesti tietyissä aineistoissa on sellaisia piirteitä, joita ei pysty kerta kaikkiaan tällä hetkellä tuolla Artiva-lomakkeella tallentamaan. Et se on ihan niin kuin tästä syystä sitten tarvitaan Voyagerin tarkempia ominaisuuksia. Ja lisäksi sitten Voyager koetaan tietoiden korjaamisessa nopeammaksi ja helpommaksi työkaluksi tällä hetkellä kuin Artiva. Ja
vähän tarkempaa sitten raporttia tästä niin tulee myöhemmin, mutta tässä vaiheessa nämä keskeisimmät tulokset. Tähän loppuun vielä pikkasen julkaisutiedonkeruusta Arton yhteydessä. Eli Artonhan tallentuu tällä hetkellä Artiva syöttölomakkeen ja sitten journal.fin kautta näitä julkaisutiedonkeruussa tarvittavia tietoja. Tallennuslomakkeella saadaan esimerkiksi artikkelin tyyppiä ja sitten journal.fistä näitä tekijöiden affiliaatioita ja ORCID-tunnisteitakin. Ja sitten keväällä kyseltiin Arton käytöstä julkaisutiedonkeruussa tältä TUHAN eli tutkimuksen tuen jo hallinnon verkoston julkaisutiedonkeruuryhmältä, että miten sitä on nyt sitten tähän asti käytetty. Ja käytetyimmät tavat oli Arton affiliaatiohaku ja www.käyttöliittymä. Eli Artollehan on aikanaan Artiva-hankkeessa 2013-2014 tehty myös tällaisia hakurajapintoja, jotka on avattu sitten. Suurin osa näistä on ihan vapaasti käytössä tällä hetkellä, mutta niitä ei ole juurikaan sit hyödynnetty julkaisutiedonkeruussa tähän asti. Helsingin yliopiston TUHATissa on hakumahdollisuus Artosta, mutta muita ei ainakaan tällä hetkellä ole tiedossa, että olisi integroitu noihin tutkimustietojärjestelmiin. Tästä asiasta on tulossa nyt juttu sitten tuohon Tietolinja-lehteen, siellä sitten tarkemmin asiasta. Ja sitten vähän sen Arton tulevaisuudesta, niin meillä on Kansalliskirjastossa tällä hetkellä käynnissä sisäinen keskustelu tästä Arton jatkokuvioista. Siihen vaikuttaa myös tämä tuleva järjestelmähankinta, mutta siitä sitten tiedotetaan tarkemmin, kun suunnitelmat tarkentuu. Tästä vielä kiitokset ja osoite tuonne Arto-wikiin ja Arto-postiin saa aina laittaa sitten palautetta. Kiitos. Löytyykö kysymyksiä? Löytyyhän niitä. Tallennetaanko Artoon aineistoa enemmän Voitsarilla vai Artiva-lomakkeella? Se on 2015 vuodesta lähtien Artiva-lomakkeella on tallennettu enemmän. Viime vuonna se on jo yli puolet. Viime vuonna se oli sellainen 60%. Ja kuinka suuri osuus Artoon tallennetuista artikkeleista on tieteellisiä artikkeleita? No, tämä vähän vaihtelee, mutta silleen tässä ihan viime vuosina se on ollut suurin piirtein kolmasosa, eli sellainen 9-10 000 artikkelia vuodessa. Ok. Tänne. Kiitos kovasti. Kiitos. Arto-katsauksesta. Ja seuraavaksi Minna-Liisa Kivinen, suunnittelupäällikkö Kansalliskirjastolta, tulee pitämään meille kirjastojärjestelmähankinnan tilannekatsauksen. Ole hyvä. Kiitoksia. Katso, että on äänet päällä, mutta kyllä on aina tämä sama juttu. Hyvää aamupäivää teille kaikille. Siirrytään enemmän näistä sisältöasioista sitten järjestelmäasioihin. Aika paljon puhutaan korkeakoulujen järjestelmähankinnasta, mutta oikeastaan tässä ei ole pelkästään mukana korkeakoulut, vaan mukana on myös muutama erikoiskirjasto. Eli puhutaan niistä kirjastoista, jotka tällä hetkellä käyttää Voitser-kirjastojärjestelmää. Voitser-järjestelmälle on tässä jo muutaman vuoden ajan haettu seuraajaa, ja siitä tässä on kysymys. Lisäksi uudisteltaan Melinda-järjestelmäalustaa, ja sen valmistelu tapahtuu tässä rinnan tämän järjestelmähankkeen kanssa. Tämä hankinta koskee nimenomaan henkilökunnan työkaluja. Asiakasliittymä ei ole tässä hankinnassa mukana. Asiakasliittymänä voi olla esimerkiksi Finna tai joku muu kirjaston asiakasliittymä. Hankintaa valmistellaan yhteistyössä mukana olevien kirjastojen kanssa. Tässä on tämmöinen yhteistyösopimus hankinnan valmistelusta. Ja on sovittu niin, että Aalto-yliopisto toimii tässä kilpailuttavana organisaationa ja Kansalliskirjasto koordinoi tätä hanketta. Kirjastoista on koottu ohjausryhmä, joka linjaa tätä hankinnan etenemistä ja siihen liittyviä asioita. Ja sen lisäksi meillä on projektiryhmä, jossa on edustajat eri kirjastoista tai kirjastosektoreilta, ja tämä projektiryhmän tehtävänä on valmistella näitä hankintadokumentteja, olla tässä asiantuntijoina mukana.
Tällä hetkellä meillä on menossa markkinatutkimusvaihe. Tämä markkinatutkimusvaihe on hyvinkin tärkeä osa tätä hankintaa, koska meillä täytyy olla hyvinkin selkeä käsitys siitä, mitä nämä järjestelmät tällä hetkellä on, minkälaista palvelua niiden kautta kirjasto pystyy järjestämään. Markkinatutkimus valmistuu nyt tässä syyskuun aikana tässä kiireen vilkkaa projektiryhmän kanssa tällä viikolla. Kirjoitellaan vielä viimeisiä raportteja. Ohjausryhmä on antanut meille tehtäväksi nimenomaan selvittää sitä, tuottaako nämä markkinoilla olevat järjestelmät riittävästi lisäarvoa, jotta tähän hankintaan kannattaa lähteä. Hankinta on nimittäin erittäin iso investointi kaikille näille kirjastoille, koska paitsi järjestelmäkulut täytyy maksaa, niin totta kai se järjestelmän vaihtaminen on myös kallista siinä mielessä, että tietokannat konvertoidaan uuteen järjestelmään ja henkilökunta koulutetaan. Ja uuteen järjestelmään sitoudutaan sitten useammaksi vuodeksi. Ja pelkästään tätä hankintaan ja käyttöönottoon täytyy laskea noin 3 vuotta aikaa. Et ensi vuosi aika paljon sopimuksiin ja sitten käyttöönottoon menee 1,5–2 vuotta. Ja näitä lisäarvon kohtia, joita ehkä eniten tässä uudessa järjestelmässä kaivataan, on nimenomaan helpotusta sähköisen aineiston käsittelyyn. Tällä hetkellä sähköistä aineistoa käsitellään hyvinkin monen eri järjestelmän kautta ja toivotaan, että sitä saataisiin yksinkertaistettua. Ja kirjastoissa on lisäksi hyvin paljon painettua aineistoa edelleen. Täytyy olla varma myös siitä, että järjestelmä palvelee siinäkin tarpeeksi hyvin, eli ei saisi se palvelutaso kovin paljon laskea, ei ehkä niinkään ole odotettavissa siihen isompaa lisäarvoa muuten kuin että tarkistetaan, että palvelut pystytään toteuttamaan. Kuvailuun, metadatan tuotantoon haluttaisiin parempia järjestelmiä. Me ollaan suuntautumassa kuvailussa kohti linkitettyä dataa ja myös metatiedon tuotantoa pyritään hajauttamaan ja tähän etsitään uusia ratkaisuja. Ja myös siihen, että tätä metadataa saataisiin paremmin hyödynnettyä eri puolella. Ja erittäin tärkeä asia tietysti tänä päivänä on yhteentoimivuus muun järjestelmäympäristön kanssa. Täytyy olla hyvät rajapinnat ja valmiudet siihen, että järjestelmä voidaan liittää yhteen muiden järjestelmien kanssa. Minkin väärään suuntaan tuossa. No tässä vähän hankinnan aikatauluista. Tämä saattaa vielä jonkun verran muuttua, mutta tällainen on tämä suunnitelma nyt. Eli tämä markkinatutkimus valmistuu nyt syyskuussa. Me esitellään se ohjausryhmälle ensi viikolla, eli projektiryhmä esittelee ohjausryhmälle. Ja sen lisäksi meillä on webinaari kirjastolle 11.10. Siitä on teille jo kirjastoihin tullutkin varmaan sähköpostilla kutsut. Ja tämän markkinatutkimuksen jälkeen ohjausryhmä päättää hankinnan etenemisestä lokakuun kokouksessansa. Ja hankintaprojektin seuraava vaihe sitten tämän jälkeen on vaatimusmäärittelyn laatiminen. Tätä vaatimusmäärittelyä aika pitkälti tekee projektiryhmä käyttäen hyväksi kirjaston asiantuntijoita. Ja tämä vaatimusmäärittelyä tehdään tiiviisti loka- ja marraskuussa. Vaatimusmäärittelyä katselmoidaan kirjastoissa ja muissa sidosryhmissä ja projektiryhmän kanssa ollaan suunniteltu, että tämä katselmointi tehtäisiin webinaareina. Ja näitä webinaarikutsuja lähettelemme lokakuussa kirjastoihin. Niitä tulee olemaan sitten joulu- ja tammikuussa näitä webinaareja. Varsinainen tarjousaika näin ollen olisi huhtikuussa, eli silloin on nämä tarjouspyynnöt. Pyydetään toimittajilta. Ja tämä on se vaihe, jossa kirjastot lopullisesti sitoutuu tähän hankintaan. Eli silloin kun tarjouspyyntö julkaistaan, niin silloin sitoudutaan siihen, että olemme hankkimassa sen järjestelmän, joka tämän tarjouskilpailun voittaa. Tarkoitus olisi, että järjestelmän valinta voitaisiin tehdä jo ennen kesälomia 18, niin että sopimukset voidaan tehdä loppuvuonna. Ja silloin järjestelmän käyttöönotot, niiden suunnittelut ja varsinaiset käyttöönotot 19-20.
No sitten vielä vähän siitä, että miten tähän hankintaan voi osallistua ja mistä saa tietoja. No ensinnäkin yksi tärkeä asia on tämä järjestelmähankinnan webinaari, joka on 11. päivä lokakuuta. Tähän kannattaa ilmoittautua ja tulla kuulolle ja keskustelemaan. Sen lisäksi me ollaan perustettu keskustelufoorumi. Tämä ei ole vielä kauhean paljon lähtenyt käyntiin, mutta tässä esityksessä on linkki sinne foorumille. Tämä foorumi on suljettu, eli sinne saa käyttöoikeuden esimerkiksi minulta pyytämällä. Projektiryhmän ja ohjausryhmän kokousaineistot on avoimessa wikissä. Tässä on siihen osoite. Niitä voi seurata sitä kautta. Aina voi kysyä järjestelmähankinnasta lisätietoja esimerkiksi minulta, projektiryhmältä tai ohjausryhmän jäseniltä. Me ollaan sitä varten tässä työssä. Näitä varsinaisia hankintadokumentteja valmistellaan e-duunissa ja se e-duuni myös on suljettu työalue, että sinne saa käyttöoikeuksia minulta pyytämällä sähköpostilla. Mutta tässä nämä tärkeimmät asiat. Kiitoksia. Kiitos. Kysymyksiä. Kiitos. Täällä olisi yksi kysymys. Kuka voi osallistua kirjastojärjestelmähankinnan webinaariin 11. lokakuuta? No se on tarkoitettu ihan kaikille tässä mukana oleville kirjastoille, kirjastojen asiantuntijoille, johtajille, henkilökunnalle, että ihan vapaasti voitte ilmoittautua ja tervetuloa. Kiitos kovasti, Minna-Liisa. Ja sitten taas siirrymme eteenpäin. Eli seuraavaksi Minna Olkinuora-Tauru, kehittämispäällikkö Kansalliskirjastolta, tulee kertomaan meille ajankohtaista Melindasta, eli mukaantuloista e-Melinda-kehitysohjelmasta, Asterin kehittymisestä sekä Melindan asiakastuesta ja koulutuksista. Ole hyvä. No niin, hyvää iltapäivää kaikille. Hyvää aamupäivää tietysti kaikille. Ja ajankohtana on nyt 2017-2020. Hiukan valotan tätä alkuosaa tästä strategiakaudesta, missä nyt tänä vuonna mennään. Eli meillähän Melinda kehittyy jatkuvasti vastatakseen yhä paremmin kirjastojen muuttuviin tarpeisiin. Ja tänään kerron sitten mukaantuloista, e-Melindasta, Asterista ja tuesta ja koulutuksesta. Meillä on tehty toimenpiteitä sitä, että mukaantulon kynnys madaltuu. On lanseerattu erilaiset liittymismallit. Ja nyt on saatu kirjastosektoreille myös omia yhteyshenkilöitä. Tämä tarkoittaa sitä, että viestintä ja tiedotus paranee, kirjastosektorin erityistarpeet pystytään paremmin huomioimaan ja tarpeen mukaan jalkautumaan myös kentälle. Ja lisäksi pystytään tarjoamaan Melindaan liittyville kirjastoille nyt käytännönläheisempää RDA-koulutusta. RDA on edellytys siihen, että voi liittyä Melindaan. Ja on hyvä muistaa myös, että RDA kevenee tässä. Asiantuntijaryhmät tekevät työtä sen eteen parhaillaan. Meillä RDA-kouluttajana ja vastuuhenkilöä toimii nyt Minna Kantanen. Ja yleisten kirjastojen puolelle on saatu oma koordinaattori Eva-Riitta Peltonen kirjastoista. Ja sitten erikoiskirjastojen puolella koordinaattorina toimii jatkossa Tanja Vienonen. Ja myös mukaantulojen tekninen tuki on vahvistunut sillä tavalla, että Henri Mäkilän tueksi, joka on jo pitkään hoitanut näitä asioita, niin on saatu Esa Kaalikoski. Kerron tässä nyt lyhyesti sitten, että mikä on mukaantulojen tilanne. Eli meillähän on Aurora-putki ja sitten on Kohaputki ja tuolla on parhaillaan käynnissä nyt Kuopion kaupunginkirjaston valmistelu. Siellä on koeajot meneillään. VASKI-kirjastot on aloittaneet kuvailun Melindan tuotannossa keväällä ja aiemminhan meillä on ollut Anders ja Pikki-kirjastot. Ja parhaillaan käydään neuvotteluja nyt sitten seuraavista mukaantulijoista. Käytännössä ensi vuodesta puhutaan ja sitä seuraavasta vuodesta. Neuvottelut on myös käynnissä Koha-kirjastojen kanssa. Ne on suunnitteluvaiheessa ja olemme juuri tällä viikolla kuulleet Koha-kirjastojen taholta, että tekninen toteutus voi alkaa sitten ensi vuonna. Silloin on kyseessä perinteistä mallia kevyempi malli ja mennään mukaan uusilla aineistoilla.
Erikoiskirjastojen puolella tapahtuu myös nyt. Hinnoittelumalli on työstetty ja sitä neuvotteluja siitä jatketaan OKM ja erikoiskirjastojen kanssa. Ja tänä syksynä on tarkoitus tehdä esiselvitys ja alustava kartoitus siitä, että kuinka paljon erikoiskirjastoissa olisi kiinnostusta tulla mukaan. No sitten seuraavana aiheena mulla on tässä e-Melinda. Eli mehän tehtiin maaliskuussa e-aineistokysely nykyisille Melinda-kirjastoille ja siinä oli erittäin korkea vastausprosentti. Lähes kaikki kirjastot vastasivat. Kesäkuussa valmistui raportti tuloksista ja myös jatkotoimenpiteet kartoitettiin. Tuo raportti löytyy Melinda-wikistä tuon kyseisen linkin takaa. Ja jatkotoimenpiteistä voisi nyt todeta niin, että ne on niputettu ja käynnistetty tämmöisen kehitysohjelman kuin e-Melinda alle. Ja myös tämmöiset talkoot tähän liittyen on käynnistetty. Eli e-Melinda tarkoittaa tässä nyt sitä, että pyritään kokoamaan ja kuvailemaan sähköisten aineistojen metatietoja nykyistä laajemmin Melindaan. Me oletetaan, että tämä kehitysohjelma kestää tämän syksyn ja vielä ensi vuodenkin. Ja pääpaino on nyt ainakin alkuvaiheessa erityisesti kotimaisilla aineistoilla. Sen takia, että jos me ajatellaan esimerkiksi, että myöhemmin otettaisiin tietämyskantoja käyttöön, niin nehän eivät tuo helpotusta tähän kotimaisten aineiston kysymykseen, vaan Melinda olisi siihen täysin luonteva paikka, koska siellä on esimerkiksi myös jo Fennica-tietokanta, joka on vastaava sitten niin kuin kotimaisten aineiston koonti painettujen aineistojen osalta. Ja tähän liittyen kerron seuraavaksi vielä noista talkoista, vähän ohjeistusta, linjausta ja sitten uusia työkalua koskevia asioita. Eli tämmöisen kutsun olemme tuon raportin yhteydessä lähettäneet jokin Melinda-kirjastoille. Näiden talkoiden ideahan on se, että kaikki hyötyvät. Eli voidaan vähentää kirjastojen päällekkäistä työtä ja hyödyntää muiden tekemää työtä, kun myös nämä sähköiset aineistot viedään Melindaan nykyistä laajemmin. Eli nyt kannustammekin sitten kaikkia Melinda-kirjastoja ja Melinda-kirjastojen kuvailijoita miettimään tätä omaa e-aineistojen kuvailuprosessia, että mitähän siitä voisi muuttaa ja voisiko sieltä entistä enemmän viedä niitä aineistoja Melindaan. Ja sitten talkoiden tueksi tarvitaan työkaluja, totta kai linjaukset, ohjeistus kuntoon. Ja muun muassa Kumea käsittelee tätä ohjeistusasiaa yhteistyössä meidän kanssa, kansalliskirjaston kanssa, tämän syksyn aikana. Lisäksi tarjoamme uusia työkaluja, eli meillä on tämmöinen Fennican käyttöön rakennettu e-tietoetyökalun proto jo olemassa, ja se laajennetaan tämän syksyn aikana muiden Melinda-kirjastojen käyttöön. Lisäksi selvitämme muita apuvälineitä ja myös e-vapaakappaleiden hyödyntämistä. Ja e-aineistojen kohdalla puhutaan myös paljon laadusta, niin on tarkoitus nyt sitten, että talonmies kiinnittää näihin enemmän huomiota ja saadaan tätä laadun seurantaa myös aineistojen osalta. Sitten mainitsen ihan lyhyesti tästä Asterin kehittymisestä. Tätä käsitellään seuraavassa talonmiehen tuokiossa tarkemmin, eli en paneudu tähän sen enempää muuta kuin kerron, että tämän tekninen toteutus on nyt tehty. Eli bibliograafiset tietuet ja asteritietuet voidaan linkittää. Ja noi migraatioajot on nyt käynnissä ja niistä on yli 80% tällä hetkellä ajettu. Eli olemme hyvin lähellä sitä valmistumista, että kaikki Fennica-tietuet on saatu jo linkattua. Ja sitten ihan viimeisenä aiheena on tästä tuesta ja koulutuksesta. Ja meillähän on nyt käynnissä myös asiakastuen tehostaminen ja sen saatavuuden parantaminen sillä tavalla, että palvelupostiin on maaliskuussa saatu uusi palvelupostimanageri Aatu Nykänen.
ja pyrimme keskittämään tätä asiakastukea sinne. Nyt olen maininnut useita uusia henkilöitä, jotka näkyvät kirjastoille päin, niin kannattaa huomata kuitenkin, että ne vanhat ihmiset, jotka on teille tuttuja entuudestaan, niin ei ole kuitenkaan hävinneet mihinkään, vaan he on edelleen tuolla taustalla. Eli tuttu kehittäjäryhmä ratkaisee ongelmia sitä mukaan, kun niitä sinne tulee tekniseltä ja sisältöpuolelta edelleen. Siellä on Minttu, Artturi, Tommi, Nieminen, Ulla, Ikäheimo, Tuomo Virolainen, Tarja Mäkinen ja Jaana Routakangas, jotka on teille jo entuudestaan tuttuja ihmisiä. Ja sitten myös koulutuspuolella tapahtuu, eli meillä on Melinda Aleph peruskoulutus uusiutumassa. Marraskuussa on seuraava koulutuspäivä. Se muuttuu sillä tavalla, että teoriaosuus hoidetaan jatkossa verkkokoulutuksena. Ja sitten tämä koulutuspäivä, joka on 7. päivä, niin keskittyy käytännön harjoitteluun. Ja sitten vielä muistutus talonmieheltä. Eli seuraava tuokio on 12. lokakuuta. Ja tuttuun tapaan kello 14-15 välillä. Näin, ja lisätietoahan meidän asioita löytyy Melinda-wikistä. Ja sitten muistuttelen myös, että Melinda on mukana kirjastoverkkopäivillä useammassakin sessiossa. Kiitos kovasti, Minna. Ihan nopea, lyhyt yksi kysymys vielä tähän. Miten yleiset kirjastot saavat lisätietoa Melindaan liittymisestä? No, se oli hyvä kysymys, koska siihen on useampiakin tapoja. Eli totta kai kannattaa ottaa yhteyttä nyt uusiin yhteyshenkilöihin, esimerkiksi suoraan Eeva-Riitta Peltoseen. Voi käydä myös katsomassa Melinda-wikin yleiset kirjastot-sivustoa. Tai sitten tosiaan tulla mukaan kirjastoverkkopäiville kuuntelemaan yleisten kirjastojen Melinda-sessiota. Kiitos kovasti tästä Melindaan paneutuvasta esityksestä. Ja sitten jatkamme. Ole hyvä, Erkki Tolonen, kehittämispäällikkö Kansalliskirjastosta. Erkki kertoo meille Finnan tilannekatsauksen, eli lyhyesti Finnan uusista aineistoista, organisaatioista ja kehittämisiin liittyvistä ajankohtaisista asioista. Joo, hyvää aamupäivää. Tässä on valittu tähän tilannekatsauksen aloituskuvaksi tämmöinen muodikas kuva, koska mekin ollaan uudistamassa ulkoasua tuossa Finnassa tämän syksyn aikana. Ja ajankohtaisista aineistoista ja mukaan tulosta. Ylipäätänsä yleiset kirjastot on kovalla vauhdilla tulossa mukaan Finnaan, ja nyt tällä hetkellä uusia viime kerran jälkeen on, jotka on tuotantoon siirtynyt, Somero kaupungin kirjasto, somero.finna, Finnäkymällä, ja Heili-kirjastot, heili.finna, Finnäkymällä. Ja OKM ulkopuolisetkin ovat päässeet testailemaan nämä, siis OKM ulkopuolisen eivät ole vielä tulossa varsinaisesti Finnaan, mutta tässä on pari testiorganisaatiota, jossa yritetään sitä mallia sitten samalla miettiä, että miten ne OKM ulkopuolisesti tulee mukaan. Ja näitä testaa, jotka on nyt siirtynyt tuotantoon, Eduskunnan kirjasto ja Maanpuolustuskorkeakoulun kirjasto. Ja museopuolella niin ei nyt juuri tässä kesän aikana hirveästi ole tapahtunut. Naantalin museon ensimmäiset aineistot on nyt Finnassa. Ylipäätänsä tänä vuonna kävijämäärät ovat olleet erittäin voimakkaassa kasvussa. Käynnit kaikissa Finnan näkymissä oli viime vuonna 7,4 miljoonaa käyntiä, ja tänä vuonna hyvin luotettavien ennusteiden mukaan se on tuossa 22 miljoonassa, eli harppaus on valtava. Ja samaan aikaan myös finna.fi:ssä kävijämäärät ovat kasvussa, että sieltä melkein 1 miljoonan verran eteenpäin on tulossa, että 1,1 miljoonasta 1,8 miljoonaa on ennuste. Että tämä voi vielä muuttua näiden kampanjoiden ja muiden myötä, tämä finna.fi-kävijämäärä. Että sitä ei ole niin helppo ennustaa tarkasti kuin tuota kaikkien näkymien määrää. Kehityksessä ajankohtaista
No tietysti kun on näin paljon käyttöäkin, niin suorituskyky ja toimintavarmuus on ollut meillä pitkään aikaa tapetilla ja se on nyt parantunut huomattavasti vuoden alusta ja sitä jatkuvasti parannellaan pienillä toimenpiteillä. Mutta suurimmat näistä muun muassa palvelimiin liittyvät muutokset on tehty jo vuoden alussa, eli semmoisia ei tule, että sitten lähinnä tätä palvelinohjelmistoa nyt säädetään sitä jatkuvasti aina tehokkaammaksi ja suorituskykyisemmäksi. Yleisten kirjastojen kehityksen puolelta tärkeintä on tietysti nämä uudet kirjastojärjestelmät ja niiden tuki. KOHA-verkkokirjasto on integroitu jo Finnaan ja tällä hetkellä se integrointi sisältää ehkä parhaiten erilaisia palveluita, mitä yleisten kirjastojen kirjastojärjestelmät sisältää. Eli se on saatu erittäin hyvin integroitua, siellä on paljon hyviä ominaisuuksia. Tosin me odotetaan vielä sitä, että nyt tämä versio, minkä kanssa tämä integraatio onnistuu, että se uusi versio KOHA pystytään asentamaan näihin kirjastoihin ja sitten päästään testailemaan. Tämän syksyn aikana uskomme, että ensimmäiset KOHA-kirjastot ovat jo tuotannossa. Abilita Geminin kanssa ollaan myös päästy pitkälle Blanka-kirjastojen kanssa ja tavoitteena myös, että ensimmäinen versio tästä integraatiosta ja vähintäänkin testikäyttöön sitten tänä syksynä. Ja myös Micromark-puolella on tapahtunut aika paljon kehitystä tuossa kesän aikana ja ensimmäinen versio tästä integraatiosta on valmis ja tässä myös on tavoitteena, että tämän syksyn aikana päästäisiin testikäyttöön. Museoittopuolelta ehkä tärkein juttu on nyt tämä Museoliiton Museot.fi-organisaatio tietovarannon integrointi Finnaan, eli nyt kun me saadaan tällä hetkellä kirkannasta eli kirjastot.fi-kannasta näitä organisaatioiden tietoa Finnaan, niin jatkossa myös museoiden tietoja saataisiin sitten täältä Museot.fi-palvelusta. Eli se näkyy siellä Finnassa sitten sillä tavalla, että ne organisaatiot, kun niitä aineistoja löytyy, niin pääsee myös tutkimaan, missä organisaatioiden toimipisteitä on ja aukioloaikoja ja tietoa aineistosta ja niin edelleen, mitä organisaatiot on sitten näihin kantoihin laittanut. PCI lisäksi meillä on mahdollista käyttää EBSCO Discovery Service-integraatiota, joka on varmistettu täällä, eli otettu tähän meidän kehitykseen mukaan tämä EBSCO-integraatio, eli sitä me pidetään huolta siitä, että se integraatio pysyy myös toiminnassa. Ja pari kirjastoa, joilla on EBSCO EDS käytössä, niin on jo päässyt testailemaan tätä. Meillä ei ole vielä testituloksia hirveästi tiedossa. Sitten me tehdään tosi paljon työtä hallintaliittymän eteen. Me ollaan tehty sen koodin sisäisen rakenteen parantamista ja koodin siivousta tässä yli vuoden verran. Ja meidän tavoitteena on, että vuoden vaihteessa päästäisiin julkaisemaan tämä koodi avoimella lähdekoodilla, siis tämä hallintaliittymä, jonka jälkeen sitten voidaan jatkaa taas hallintaliittymän ominaisuuksien kehittämistä, että siinä on paljon ajatuksia, että miten sitä hallintaliittymää voisi vielä parantaa, ja sehän on hirveän tärkeä työkalu organisaatioille. Sitten kaikenlaisia muitakin parannuksia tehty, ja näitähän voi seurata tuolla meidän versiopäivityksissä tarkempia asioita näistä, että ei tässä ehdi luettelemaan kaikkia asioita. Finnastaan tulee tosiaan 3 viikon välein aina uusi versio. Mutta se iso asia, mitä me ollaan nyt tekemässä tässä syksyn aikana, on tosiaan tämä Finnan ulkonäköuudistus, jonka pohjalla ehkä tärkeimpiä syitä on tämä valmistautuminen saavutettavuusdirektiivin vaatimuksiin etupainotteisesti. Vanhoilta palveluiltahan se edellyttää joskus 2020 tai niin edelleen, niin sitä, että nämä noudattaa sitä saavutettavuusdirektiiviä, mutta Finna pyrkii siihen, että sen noudattaa sitä saavutettavuusdirektiiviä jo ensi vuonna. Ja samalla tehdään ulkoasun modernisointia, yleisilmen keventämistä ja muuta. Ja sitten tässä on ollut taustalla myös tämä käyttäjäpalaute liittyen hakurajaustoimintoihin ja niiden vaikeakäyttöisyyteen toisinaan ja siihen, että missä ne rajaukset on, että saattaa unohtua päälle tai sitten ne häviää yhtäkkiä yllättäen, että tähän tämä on pyritty parantamaan. Ja sitten myös varautuminen uudenlaisiin toimintoihin ja uudenlaisiin aineistoihin, joita on muun muassa arkistoilta tulossa.
ehkä näin organisaation näkökulmasta niin tässä uudessa teemassa on se, että tämä logo siirtyy tuonne yläpalkkiin, sitä pienennetään ja se pitää sitten ottaa huomioon sitten siinä vaiheessa, kun omaa näkymä on siirtämässä tähän uuden ulkoasun teemaan, ja sitten hakusivulla nyt tosiaan tämä hakurajaustoiminnan uudistuminen vaikuttaa sitten kaikkiin näkymiin, jotka siirtyy tähän uuteen teemaan. Eli tämä säilytä rajaukset ja valitut rajaukset näkyy siellä hakupalkin alla suoraan, että heti kun tekee jotain rajauksia, niin ne on heti siinä mahdollisimman selkeästi esillä, että mitä rajauksia on päällä, ja sitten siitä voi kliksutella niitä pois päältä myös tarvittaessa. Sitten myös tehdään tietuesivuun jonkun verran uudistuksia, ja näitähän jatketaan sitten muun muassa näiden uusien aineistojen osalta sitten ensi vuonna ja niin edelleen, mutta tässä on yhtenä pointtina, että kun meillä on tullut media-aineistoja muun muassa kansallisesta audiovisuaalisesta instituutista ja niin edelleen, niin saada vähän näitä media-aineistoja selkeämmin esille tietuesivulla, että ne videopätkätkin löytyy sieltä helpommin klikattavina. No, aikataulusta. Meidän tavoitteena on, että Finnafi julkaistaan uudella ulkoasulla nyt tässä marras-joulukuun aikana. Ja organisaatioiden osalta aikataulu on vielä neuvoteltavissa organisaatioiden kanssa. Et meillä on nyt tulossa nämä sektoritapaamiset tässä viikon päästä. Löytyy tietoa kyllä, kun tuolta meidän sivuilta nyt, mulla ei ole tässä niitä päivämääriä esillä, mutta voidaan kaivaa ne jossain vaiheessa sitten, löytyy kyllä. Esimerkiksi missä mennään katsauksesta nämä sektoritapaamisten päivämäärät. Ja tässä näissä tapaamisissa selvitetään sitten, että millä aikataululla organisaatiot on valmiita siirtymään tähän uuteen teemapohjaan. Me toivottaisiin, että viimeistään sitten, jos ei tänä syksynä jostain syystä se onnistu, niin toivottaisiin, että sitten vuodenvaihteen jälkeen, ettei sitä jäisi roikottamaan kauhean pitkään aikaan sillä tavalla, että me joudutaan tukemaan vanhaa ja uutta teemapohjaa. Ja se on myös niin kuin organisaatioiden kannalta hyödyllistä siirtyä tähän, ottaa huomioon näitä käytettävyysdirektiivivaatimuksia ja muutenkin siirtyä modernimpaan teemapohjaan. Ja tosiaan tämä oman näkymän testaus siinä uudessa teemapohjassa voi alkaa jo nyt lokakuussa. Et meillä on vielä nyt käytettävyystestejä hiukan menossa, että sen takia niitä testejä ei vielä haluta tässä vaiheessa avata, vaikka sekin olisi periaatteessa mahdollista, mutta lokakuun jossain vaiheessa, ja siitä tiedotetaan sitten erikseen organisaatiolle. Sitten meillä on ollut Finna Street-kampanja tuossa elo-syyskuun vaihteessa. Se on erittäin onnistunut sosiaalisen median markkinointikampanja ollut. Mä en tiedä, Suvi ehkä kertoo siitä lisää myöhemmin, mutta tämä oli erittäin hauska ja näkyy siellä sitten käyttöpiikkinä myös Finnan tilastoissa. Oikeastaan eipä muuta tällä kertaa. Kiitos kovasti. Meillä on tässä ihan pieni hetki aikaa kysyä kysymys vielä. Eli mainitsit, että kävijämäärät on kasvussa. Onko tarkempaa tietoa, että millaisia on nämä suurimmat käyttäjäryhmät? No, nyt kun katsoo näitä tilastoja, silloin kun katsoo kaikkien näkymien kävijämäärää, mitkä on niin kuin voimakkaimmassa nousussa, niin tietysti siellä taustalla on se, että yleisöiden kirjastojen isot kimpat ja sitten se, että yleisiä kirjastoja käyttää kaikki kansalaiset, niiden käyttäjämäärät on myös isoja, niin niiden mukaantulo aiheuttaa kyllä sitten aika paljon sitä kasvua. Ja sitten tuolla finna.fi-puolella niin pitkälti varmasti se markkinointi on ollut siinä, että meillä on aika hyvin saatu sitä tiedotusta siitä Finnafiista eteenpäin. Että se on vaikuttanut, niin näkyy kyllä tuolla ihan selkeästi aina piikkeinä, kun tapahtuu jotain uusia aineistoja julkaistaan. Ja nämä, muun muassa tämä Finna Street-kampanja näkyy myös siellä käyttöpiikkinä. Kiitos. Mennään sitten vielä muutamaan esitykseen eteenpäin. Eli seuraavaksi esittelen uudestaan itseni ja kerron teille tästä juuri mainitusta Finna Streetistä. Eli toimin tiedottajana Kansalliskirjastossa kirjastoverkkopalveluissa ja kerron hieman lisää tästä Finna Streetistä. Eli
Finastreet löytyy tuolta finna.fi-sivulta ja se on tällainen hakupalvelu, joka löytää historiallisia kuvia sieltä, missä käyttäjä on. Ja sitä kannattaa käyttää älypuhelimella tai tabletilla, koska se käyttää sitten tästä älylaitteesta sijaintitietoa ja näyttää historiallisia kuvia sieltä, missä tämä käyttäjä kulloinkin on. Ja kuten sanottu, on osa Finna.fi-verkkopalvelua, josta löytyy paljon arkistojen, kirjastojen ja museoiden aineistoja. Ja tämä Finna.streetin käyttö on tosi helppoa. Eli mennään vaan tuonne osoitteeseen, klikataan hakua ja sieltä niitä kuvia sitten toivon mukaan tulee. Parhaiten tosiaan toimii ulkotiloissa mobiililaitteella tämä haku. Ja kaupungeissa toimii kuitenkin paremmin kuin ehkä jossain mökkitiellä, koska nämä hakutulokset on riippuvaisia kuvien paikkatiedoista. Ja jos käy niin, että et saa tuloksia sen sijaintisi perusteella, niin kokeile sitten hakea siinä Finnan ihan NS-perushaussa paikkakuntasi nimellä. Ja Erkki tuossa mainitsikin tämän Finna.street-somekampanjan, eli sosiaalisen median kampanjan, joka oli meillä tässä elosyyskuun taitteessa käynnissä kolmisen viikkoa, ja se oli hyvin onnistunut. Me sillä pyrittiin kohottamaan Finna.streetin tunnettavuutta sosiaalisessa mediassa, ja Facebookissa ja Instagramissa sitten mainostettiin tällaisilla ostetuilla ja optimoiduilla mainoksilla Finna.street-hakua. Ja tämä mainoskampanja onnistui tavoittamaan ja aktivoimaan ihmisiä. Se sai sisään liikennettä Finna.street-sivulle ja lisäsi palvelun tunnettavuutta aika kustannustehokkaalla tavalla. Ja tällä maksetulla mainonnalla tavoitettiin Facebookissa ja Instagramissa yhteensä lähes 130 000 ihmistä ja niitä mainoksia klikattiin hyvin. Eli siirryttiin sinne Finna.street-hakuun. Ja nämä mainokset tavoitti käyttäjä tehokkaasti myös ilman mainosrahaa. Eli tämä tarkoittaa sitä, että se kohderyhmä reagoi mainoksen sisältöön positiivisesti. Ja ne lähtivät välillä viraaliksi sitten täällä somessa. Ihan niin kuin sen takia, että käyttäjät pitivät näistä mainosten sisällöistä. Ja ne keräsi parhaillaan yli 100 jakoa ja orgaaninen kattavuus oli välillä maksettua suurempaa. Sitten vielä muistutamme, mistä on kerrottu aiemminkin, tällaisesta Aikamatkaajat-kampanjasta, jossa Finna.street on mukana. Eli kehoitamme teitä kaikkia hyppäämään aikamatkalle. Eli tämä on tämmöinen kampanja, joka haastaa ihmisiä tutustumaan lähiympäristöön, sen muutoksiin ja osallistumaan yhteisöllisen valokuvanäyttelyn rakentamiseen kuvaamalla tällaisia ennen ja nyt kuvapareja ja sijoittamalla ne Suomen kartalle tuolla aikamatkaajat.fi-sivulla. Ja kampanjan toteuttaa yhteistyössä Kansallinen audiovisuaalinen instituutti, Finna sekä Suomen valokuvataiteen museo. Ja tämä kampanja jatkuu tämän vuoden juhlavuoden Suomi 100 loppuun. Ja tämä on siis osa virallista Suomi 100-ohjelmistoa. Ja sitten Suomen 100-vuotispäiväksi aikamatkajien kuvista kootaan näyttely Suomen valokuvataiteen museoon. Ja näin. Tämä esitys olikin tässä. Ja sitten sokerina pohjalla meille tulee Ari Ahlqvist, tietojärjestelmäasiantuntija, kertomaan Linnea ykkösestä ja menetetystä datasta. Ole hyvä. Kiitoksia, Suvi. Ja minä olen siis Ari Ahlqvist ja pyörin näiden Voitser-kirjastojärjestelmien parissa. Nehän ovat korkeakoulukirjastojen järjestelmiä. Ja nyt meillä on kesällä ollut tilanne, jollaista ennen ei ole nähty näissä kuvioissa. Menetimme dataa. Yksi meidän Voitser-palvelimistamme, Linnea 1, siinä kävi semmoinen vahinko, että tiedostojärjestelmä korruptoitui ja paljastui sen
jälkeen, että myös varmuuskopiot olivat muutamalta päivältä rikki samasta syystä. Tällaista sitten seuraa kyllä jo vakavia. Menetettiin dataa, menetettiin paljon tehtyä työtä ja aiheutettiin sitä hirmuinen määrä lisää. Ja lisäksi tuossa yhteydessä oli kohtuullisen pitkä tuotantokatkokin, joka vielä sitten lisäsi vaikeuksia, mitä tässä aiheutettiin. Katsotaan, miten tässä näin pääsi käymään. Korkeakoulujen Voitser-palvelimet on jaettu kolmeen. Siellä on kaksi yliopistoille ja yliopistojen ja ammattikorkeakoulujen yhteiskirjastoille sekä joillekin erikoiskirjastoille varattua linjaa 1 ja linjaa 3 ja sitten ammattikorkeakoululle Armas. Ja näissä Voitsereissa tässä kokonaisuudessa ovat tietueet, saatavuustiedot, sijainti, lainaus ja hankinta toimii näissä. Ne liittyvät Melindaan sillä tavalla, että kuvailuhan nykyään pääasiassa tehdään Melindaan ja sieltä tietoet replikoituvat näihin paikallisjärjestelmiin. Ja tämä tapahtunut koskee näistä palvelimista nyt yhtä, jonka nimi on Linnea 1. Siinä on mukana pääkaupunkiseudun yliopistot ja sitten kaksi pohjoisinta, Oulun ja Oulun yliopiston tietokanta on myös siellä ja Lapin korkeakoulukirjaston tietokanta on siellä myös. Tällaista vahinkoahan ei pitäisi päästä käymään ollenkaan. Meillä on säännönmukaiset varmistukset joka ikinen päivä. Meillä on varmistettu vikasietoinen levyjärjestelmä. Jos joku levy hajoaa, niin ei se mitään. Data on silti tallessa täysin. Kaikki pitäisi olla kunnossa. Miten ihmeessä sitten kuitenkin voidaan menettää dataa ja vielä monen päivän ajalta? Tässä tapahtui kesän aikana seuraavasti. Tuossa itsekin olin palannut juuri kuun vaihteessa lomalta edellisenä päivänä ja sitten tiistaina 1. elokuuta tuli tieto Oulun yliopistolta, että on hämmentäviä ongelmia lainojen palautuksen suhteen. Kaikki ei menekään niin kuin pitää. Aika pian huomattiin, että siellä on syyllisenä Oracle-tietokantajärjestelmän yksi korruptoitunut datatiedosto, ja sitä sitten pyrittiin korjaamaan varmuusnauhoilta. Oulun yliopiston kanssa ehdittiin sen verran sopia, että he ottavat SQL-läkkiä talteen näitä lainauksen tapahtumatietoja niin paljon kuin kerkiävät, koska sitten varmistuksistahan sitä kaikkea ei enää saada. Ja näin tehtiin, ja palvelimen ajettiin alas hetkeksi aikaa, ja siitä tulikin sitten pikkusen pitempi hetki kaiken lisäksi. Jouduttiin ajamaan palvelut takaisin ylös, ja jäätiin ihmettelemään sitä hajonnutta Oracle-datatiedostoa. Ja sitten tuli torstai, 3. elokuuta, ja sitten Linnea 1 kaatui. Eikä sitä saatu enää sillä datalla pystyyn takaisin. Tässä vaiheessa ollut vielä selvinnyt, että mitä sille Oraclen datatiedostolle oli oikeasti tapahtunut, mutta se alkoi pikkuhiljaa paljastua. Palvelin saatiin kyllä perjantaina noin vuorokauden katkon jälkeen ylös, mutta viimeisten päivien varmistuksista ei ollut mitään apua, niillä sitä ei pystynyt nostamaan, vaan jouduttiin turvautumaan heinäkuun viimeisen sunnuntain 37. varmistuksiin. Se oli ensimmäinen ehjä, joka tuli vastaan. Ja sitten tätä tutkittaessa on paljastunut myös, että täällä takana aikaisemmin on tapahtunut yhtä ja toista, joka sitten lopulta johti tähän tilanteeseen. Heinäkuun puolivälin jälkeen yhdellä tässä systeemissä käytössä olevalla fyysisellä palvelimella on ollut tuommoinen emolevyrikko. Se ei suurempaa katkoa sinänsä aiheuta. Vaihdetaan vaan nämä virtuaalipalvelimet, niin kuin Linnea 1, toiselle raudalle ja korjataan sitten se fyysinen rauta. Ja näin tapahtui. Oraclen huoltomies tuli
Oracle nykyään hoitaa nämä meidän palvelimet, tuli paikalle ja teki vaihdon, mutta siinä yhteydessä taas tuki semmoinen inhimillinen vahinko, on nyt sitten selvinnyt. Konfigurointitiedostot oli tässä kohdassa hetken aikaa virheelliset ja siitä sitten seurasi, että Linnea 1:n levyalue oli kytkeytynä kahteen eri tiedostonhallintajärjestelmään eri palvelimissa. Ja se sitten aikaa myöten sai aikaiseksi lopulta sen, että 31. päivä 7. kello 12.37, tiedetään nyt jälkikäteen aika tarkalleen, alkoi sitten tiedostojärjestelmän korruptoituminen. Ja koska joka ilta kello 22 tehdään varmistukset, niin se edellinen ehjä oli sitten se edeltävä sunnuntain varmistus, joka oli tallella. Ja kun torstaihin oli sitten tultu, niin jouduttiin toteamaan, että näin on tilanne. Meillä ei yli 3,5 päivältä ole tallella yhtään mitään. Niitä ei saatu enää käyttöön, niitä datoja. Varmistukset olivat ikään kuin toimineet kaiken aikaa ihan sujuvasti, mutta rikkihän ne olivat. Tietysti tästä seuraa varsin ankarat tappiot. Ja se ei ole pelkästään menetty data, vaan valtava määrä työtä, joka tästä seuraa. Mä olen ollut näissä hommissa melkein 4. vuosisadan, ja tällaista ei ole ennen tapahtunut, mutta olen ollut myös kirjastoissa selvittämässä erinäköisiä sotkuja, ja luulen voivani jotenkin aavistaa, minkälaiset työmäärät tästä on sitten seurannut ja tulee vielä seuraamaan. Tuollahan on nyt on kadoksissa olevaa aineistoa ja kaikkea muuta sellaista, jota sitten selvitellään todennäköisesti vielä pitkäänkin, pikkuhiljaa jälkeenpäin. Ja tietysti tässä on kaikille osapuolille kohtalainen imagotappio myös kirjastoille. Asiakkaiden kanssa ei ole kauhean kiva olla tämmöisessä tilanteessa, kun on hävitetty lainatietoja ja maksutietoja ja kaikkea. Mutta mitä voidaan tehdä, että tällä tavalla ei enää koskaan pääsisi käymään? Ensimmäinen ja todennäköisesti tehokkain keino on sitten sellainen, että varaudutaan tällaisiin tilanteisiin viemällä Oraclen redo-logit pois tästä järjestelmästä, jossa muuten toimitaan. Oraclen logithan on sellainen ilmiö, joka kerää kaiken, mitä tietokannassa tapahtuu. Login koosta sitten riippuu, että kuinka pitkältä ajalta sinne mahtuu dataa. Jos tämmöinen vahinko käy, että dataa häviää, niin itse tietokannan data pystytään sieltä redo-logista kaivamaan takaisin viimeisen toimivan varmistuksen päälle. Ja tästä asiasta on jo tehty tuo redo-logien tilan kasvattaminen. Nyt tilaa on niin paljon, että kaikki meidän tietokannat pystytään varmistamaan ainakin kuukauden ajalta tällä tavalla taaksepäin. Toinen asia, joka myös tuossa on mainittu, on se, että viedään ne aivan eri valmistajan eri järjestelmään ja vielä eri kytkentöjen kautta, jolloin tämmöinen tiedostojärjestelmän sortuminen ei pysty tuhoamaan tuota kallisarvoista logidataa. Tätä ei ole vielä toteutettu, koska tämä nyt vaatii sitten kirjastojärjestelmäkonsortioiden hyväksyntään sen takia, että sillä on pikkuinen kustannusvaikutus myös, mutta näin tulemme ehdottamaan, että tehdään. Sitten tämmöinen looginen on se, että kun tässä hässäkässä ei saatu hälytystä järjestelmästä siitä, että nyt on tiedostonhallinta sortumassa, niin haetaan mahdollisuuksia, haetaan keinoja lisätä monitorointia, jolla pystytään saamaan tietoa siitä, että etukäteen ja mielellään viimeistään silloin, kun alkaa tapahtua, että nyt jotain tämmöistä on käynnissä. Nyt olimme pimennossa aika pitkään. Ja sen lisäksi nykyinen varmuuskopiorutiini säilyy tuolla pohjalla. Sellaisenaan sen parempaa ei oikeastaan pystytä tekemään, mutta jos näillä kahdella lisävarmistuksella tämä pitäisi saada sellaiseksi, että
tämmöistä tilannetta ei koskaan enää pitäisi päästä käymään. Tämä tässä lyhykäisesti. Ja vielä kerran syvimmät pahoittelut aiheutuneesta haitasta ja vaivasta ja työstä ja kaikesta kaikille osapuolille. Kiitoksia. Kiitos kovasti, Ari, tästä selvityksestä. Ja tämä olikin meidän viimeinen esitys. Kiitos kovasti kaikille teille siellä etänä seuranneille ja kaikille meidän hienoille puhujille. Ja tosiaan tämä tallenteen linkki ja nämä esitykset löytyvät sitten tämän Missä mennään -webinaarin tapahtumasivulta. Ja tänne oli ilmoittautunut lähes 250 ihmistä seuraamaan. Ja seuraava Missä mennään -webinaari onkin sitten vasta ensi vuoden puolella. Mutta sitä ennen muistutan teitä vielä osallistumaan kaikkiin syksyn tapahtumiimme. Ja erityisesti muistutan tästä hienosta, hyvin monipuolisesta tänä vuonna kirjastoverkkopäivistä, että siellä toivottavasti tapaamme. Kiitos paljon ja hyvää päivän jatkoa.